Mut silti Malmi pysyy mun sydämessä aina. Se lähtee musta pois vasta sitten kun mua vainaa. Mä tuun täältä mis mikään ei oo muuttunut. Toiset lähti pois, toiset huudeille juuttunut. Kultaisi aikoja, Malmi on mun holvi. 00700 postikoodi. Noniin, tervetuloa taas Turvakästin pariin. Heti taas jälleen tähän alkuun tärkeä muistutus. Muista käydä tilaamassa Turvakästin kanava YouTubessa. Muista myös painaa Spotifysta seuraa ja 5 tähteä. Sillä mahdollistat sen, että kuulutaan ja näytään yhä useammalle henkilölle. Muistathan, että turvallisuusalan ammattilaiset ja reserviläiset kamppailijat varustaa Total Shop. Ja heidän tuotteet löytyy osoitteesta totalshop.fi. Kiitos Total Shop, että olette mukana Turvakästin matkassa. Tämän päivän vieraan kanssa pääsemme keskustelemaan tavoitteiden saavuttamisesta, musiikin tekemisestä, artistina olemisesta ja monesta muusta mielenkiintoisesta jutusta. Vieraana tänään on rap-artisti, jonka kappaleita on kuunneltu Spotifyssa satoja tuhansia kertoja, kuten myös musiikkivideoita katsottu tubessa myös. Vieraan penkkiin on istutettu tänään Rauno Jyrise, eli artisti nimeltään Jyrise. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Mukava olla täällä. Mitä kuuluu? Ihan hyvää kuuluu. Nyt tässä ei ollut vuoden taukoa musiikista. Ei nyt taukoa, mutta silleen vuoden pitänyt vähän hiljaisempaa eloa, kun syntyi muksu tuossa viime heinäkuussa 2000, tai siis viime vuonna. Ja. Niin tässä näin, niin kuin mä ajattelin, että mä pidän semmoisen rehellisen tauon vaan musiikista vuoden ja keskityn lapseen. Ja kun syntyi tuossa 3 vuotta sitten eka lapsi, niin se aika meni vähän silleen nopeasti. Mulla oli silloin eestilaulu ja tälleen näin, niin mä pystynyt niin paljon keskittyä lapsiin silloin. Ja mä ajattelin, että nyt kun tää toinen muksu syntyi, niin nyt mä vedän full fokuksen vaan siihen lapseen ja musiikki saa olla stop siinä hetkenä. Ja nyt on vuosi ollut tauko ja musiikin teko jatkuu nyt pikkuhiljaa. Jees, mahtavaa. Miten sä koet? Tietenkin hieno juttu, että oot niin kuin lapsen siinä kasvuvaiheessa mukana nyt ja selkeä fokus siinä, mutta miten sä koet niin kuin musiikin tekemisen kannalta, tekeekö semmoinen luova tauko hyvää tohon väliin? Joo, kyllä se tekee aina, pikku tauko tekee hyvää, mutta nyt kun miettii, että vuosi on ehkä aika pitkä tauko, että tuossa mä yritin viime viikolla tehdä pitkästä aikaa taas musiikkia ja sitten nyt yhtään mitään tullut, että mun pää löyti, että se ihan tyhjää. Mulla soi kaikki koko melon niitä lasten biisit vaan, että se päässä mä mietin mitä, että miten sitä musaa oikein tehdään, mutta en mä tiedä, kyllähän tässä näin, nyt kun joka viikko taas rupeaa tekee musiikkia ja rupeaa taas tulee se inspiraatio, motivaatio backiin, niin kyllä se sit pikkuhiljaa sieltä taas tulee jostain tuolta nurkan takaa tähän päähän, mutta nyt tällä hetkellä on vähän semmoinen jäissä fiilis, mutta se on ihan hyvä varmaan, että se taas oppinut kaikkea tässä vuoden aikana ja nyt tulee varmasti uusia aiheita, mistä tekee biisejä. Just näin. Päästään varmasti tuohon tekemisprosessiin ja luomisprosessiin kiinni kohtaan, mutta sä oot aloittanut 2005, eikö näin? Joo, no mä aloitin, jos ollaan rehellisiä, mä aloitin 99 vuonna musiikin tekemisen, koska silloin kun mä olin 4. luokalla, mulla oli minä, mun broidi ja mun lapsuuden kaverilla Urmolla. Meillä oli semmonen niinku 3 hengen semmonen räppiryhmä. Sillä ei ollut mitään nimeä tai mitään, mutta mun muista semmonen yksi äijä kävi aina meidän kanssa niinku koulun jälkeen pitää semmosia musatunteja tälleen näin. Sitten me niinku mietittiin sen kanssa, että mitä me tehdään. Ja sitten se tyyppi oli, että hei, tehdään teille semmonen biisi. Kun minä, Broidi ja Urmo, me digattiin niinku, että se räpistä tosi paljon niinku ihan pienestä lähtien ollaan kuunneltu räppiä. Sitten me oltiin vaan, että joo, että tehdään joku biisi. Sitten me tehtiin semmonen biisi, kun B-boy, niinku hoettiin sanaa B-boys in the house. B-boys in the house ja jotain niinku tommoista. Ja minä, Urmo räpättiin. Mun Broidilla oli vanha semmonen levari, tiedätkö, missä se on tyyli jostain roskiksessa saatu. Sillä mun Brody scratchasi ja sitten yksi kaveri Rene soitti vielä rumpuun ja me käytiin niinku esittää se biisi kevätjuhlissa. Ja. Niin silloin alkoi meitsin musiikkiura, mutta joo, en mä tiedä, joo, se oli niinku se jäi siihen yhteen biisiin. Kyllä. Mut sit joo, et 2005 tosiaankin alkoi niinku oikeesti full focus musiikkiin ja kun mun yksi tuttu teki musiikkia ja sitten niillä oli semmonen räppiryhmä kuin Insane MSY. Ja sitten mietivät, mitä vitsi, että jos noi on räppäri, että mäkin haluan tehdä musiikkia. Mä kuitenkin dikkaan räpistä ja tälleen näin. Sitten niillä oli yksi frendi, Freaklo ja Amon, Shortiksi kutsuttiin sitä äijä, niin se niinku teki myös musaa. Mä joskus sanoin sille, että
ihan läpällä, oltiin jossain kotibileessä tai jossain. Mä olin ihan läpällä vaan, tiedätkö, tehdään joku biisi. Sitten se äijä oli, että joo, tehdään. Sitten mä olin vaan että mitä vitsi, että oikeasti tehdään. Se oli joo. Se lähetti mulle joku biitin tai jotain. Jos mä yritin kirjoittaa siihen biittiin niin kuin jotain niin kuin riimejä, siitä ei tullut oikeastaan yhtään mitään. Tuli jotain riimejä, mentiin studioon, mä räppäsin, siitä ei tullut niin kuin yhtään mitään. Mä niin kuin yritän muistella vieläkin sitä biittiä, niin mä en tyyli tänä päivänäkään osaa siihen kirjoittaa. Se oli jotenkin tosi hidas ja nopea samalla. En mä niin kuin tiennyt yhtään, niin kuin, että miten siihen räpätään tälleen. Se oli niin kuin tosi hankala. Mutta joo, sit biisissä niinku ei tullut mitään. Se meni himaan, se meni vaan etti jonkun biitin ja mä olin vaan, että mä kirjoittelen tähän näin kuin biisi. Ja ei se mennyt kauan, kun mä olinkin studiossa sit tuolla Nuorten Hattutehtaassa räppäämässä. Nauhoitin mun ekan biisin, minkä nimi oli Peliongelma. Koska mä tykkäsin pelaa pelikoneet siellä tosi paljon. Joo, jengi naureskeli sillä aiheelle, mutta se oli ihan niinku ajankohtainen semmoinen aihe tälleen. Niin mä tein sen biisin ja sit sitten oli vaan, että äijä on hyvä räppää, niin kun tiedät, lisää tuommoista kamaa ja tälleen. Sitten mä olin, että mitä vitsi, että okei, miksei näköjään. Tai tiedät, tulee ihan luonnostaan tää biisin tekeminen. Ja sitten mä rupesin kirjoittaa, että seuraava biisi ei mennyt kauan. Ja sitten jengi haippasi siellä niin kuin Malmin huudeille, mistä mä itse on kotoisin. Niin, että äijällä kyllä tulee hyviä biisejä. Sitten niin siitä lähtien niin koko musageimi lähti liikkeelle. Joo. Et kiitos sen pienen vitsi, mikä me heitin sille jäpälle, että tehdään biisi ihan läpälle. Sitten se oli vaan, että tehdään. Ja sitten rest is history. Kyllä, joo. Ja pitkän pätkän oot mennyt ja tehnyt biisejä tosi niin kuin, jos miettii, että 2005, nyt mennään 2024, että niin kuin. Onhan tässä jo 19 vuotta nyt. Kyllä, että kohta päästään sitten vietetään 20-vuotiska artistia. Joo, pitää vaan, teet se pitää kun. Olisi kyllä ihan hauskaa, kun tommonen gigi vetää, että se 20-vuotis tommonen juhlasetti, missä vetäisi kaikki noita vanhoja biisejä ja uusia biisejä. Olisi aika jännä. Se olisi. Joo, ja varsinkin se on niin kuin hienoa, että nyt kun varsinkin oot vaihtanut kielen taas lennosta siihen, että mennään enemmän sillä virolla. Toki sulla niin paljon tulee niitä suomalaisia laineja siellä mukana ja biiseissäkin. Niin se, että kun alkupään tuotanto on enemmän sitä suomi-painotteista ja sitten vaihtuu siinä matkan varrella, niin se olisi hauska. Itse asiassa nyt kun tulee mieleen, mun 3. biisi, mitä mä tein, sen nimi oli Astu kerran. Niin siinä mä räppäsin tokan versen, mä räppäsin viroksiin. Nyt tuli mieleen, itse asiassa mä kuuntelin sen biisi tuossa joskus vuosi sitten. Ja mä tiedän, mun viron kieli kuulosti niin huonolta, niin siksi mä en enää jatkanut sitä. Mutta mä mietin siihen aikaan, että olisi aika jännää tehdä, tiedätkö, Suomi-Viro meininkiä. Mutta itse asiassa Niin. Eli mä oon räpännyt viroksi. Kyllä, jo aikaisemminkin. Joo. Tuli, mä edes muistanut oikeasti. Hauskaa. Tämä on mielenkiintoinen just, että kun säkin oot kaksikielinen, niin kuin vahvasti kaksikielinen, että suomi-viro ja viro-äidinkieli, niin se, että sä oot lähtenyt alun perin räppää kuitenkin suomeksi. Joo. Oliko se tietoinen valinta vai oliko se niinku semmoinen, että te päätitte vaan tehdä? Siis suomeksi? Kyllä. No kyllä se niinku, kun mä muutin 92 Suomeen, niin kyllä se niinku, mä puhuin ehkä silloin vähän viroa mutta kyllä eka kieli, mikä mulle jäi niinku, tai mitä mä rupesin puhumaan, niin oli kyllä suomen kieli. Tai viro, en mä tiedä, mä en niinku sen enempää varmaan miettinyt, että mä lähden viroksi tekemään. Kyllä se niinku, kun kaikki frenditkin teki suomeksi ja kyllä mä nyt haluaisin myös tehdä suomeksi sitten. Että mä voisin olla semmoinen musta lammas, ketä tekee vaan viroksi musiikkia, tiedätkö, Suomessa tälle. Että kyllä se niinku tuntuu luontevammalta tehdä suomeksi musiikkia. Mutta niin kuin mä sanoin, että kyllä mä sitä viroa siihen väliin upotin siihen 3. biisiin, mutta ei kyllä mä sitten jossain vaiheessa tajusin, että ei se ehkä olekaan mun juttu niinku siihen aikaan. Kyllä. Itse asiassa oli hyvä, että mä pysyisin Suomessa. Joo, kyllä. Joo, lähdetään sieltä 2005 vuodesta tiputtelee eteenpäin. Varmaan semmoinen, ehkä itse mistä muistan ekaa kertaa kuulee, niin sun biisejä on ollut se jossain 2010 kieppeillä. Nyt täytyy sanoa, että en muista ihan ulkoa kaikkia sun biisien julkistamisajankohtia, mutta varmaan sitä luokkaa se on ollut. Ja itse asiassa tuossa myöhemminkin pakko kertoa tarina eräs tinttikaverista, joka laittoi myös viestiä, kun kerroin, että Jyri se tulee vieraaksi, niin sieltä tuli hyvä tarina meidän Intti-ajoiltakin, ja se oli siis 2011. Eli kyllä se sinne aika lailla asettuu, niin mitkä on ollut sulle semmoisia niin kuin merkittäviä biisejä, mitkä siinä vaiheessa on tullut? Koska ei se varmaan ihan heti kuitenkaan silloin 2005 on lähtenyt semmoiseen hirveäseen lentoon. Ei. Mitä se nyt lähti? Se lähti, kun mä tein siellä Hattutehtaalla musiikkia sen nuorisoasiakeskuksessa. Olisiko ollut 2000...
9, kun oli toi, mä en nyt muista vuosi, se on hassu miettiä. 2009 niin oli tommonen aamupoikien niin skaba niin NRillä, että ne etti jotain niin laulajaa, kautta niin räppäreitä, niin johonkin niiden niin tulevaa biisiä. Oli semmoinen skaba. Ja se mietin vaan, että silloin ihan läpällä, että pitäisikö osallistua tähän niin tuohon skabaan tai ei. Ja sitten mä osallistuin. En mä muista edes mitä mä oon lähettänyt sinne, ei mitään hajua. Mut sit kun mä olin kauppiksessa silloin, sit siinä päivänä niin tuli toi se niin kilpailupäivä. Se kuvattiin ja pidettiin koekuvaukset. Tai se skaba siellä Helsingin sirkuksessa aikoinaan, kun oli. Ja se tuli radiossa, niin että joo, että tässä 2 tunnin päästä alkaa tää kilpailu aamupoikien skaba tälleen. Mä olin itse koulussa ja muistan, tekstaili Broidin kanssa jotain, Broidi sanoi mulle, että mene nyt sinne. Mulle että en mä niinku halua mennä, niinku, että en mä niinku uskalla tälle. Broidi oli, mene nyt vaan, niinku, käy tsekkaan, mikä meininki. Et kun mä mietin vaan, että en mä kuitenkaan tuu voittaa tai mitään. Sitten mä soitin yhdelle friendille vaan tuu mun tueksi, että mennään nyt sinne ihan sama sitten. Tässä on niinku 1,5 tuntia aikaa niinku, ennen kuin se alkaa. Sitten menin sinne sirkukseen ja sit siellä oli varmaan joku 20-30 tyyppiä osallistui niinku ne finalistit. Ja sitten me oltiin siellä ja ennen skaban alkuun Elastinen tuli sinne selittää jengille jotain niinku musiikista, tehtiin jotain aamujumppaa siellä, jotain semmoista niinku hauskaa läppää, että jengi olisi vähän rennompia tälleen näin. Mä olin ihan jäis silleen, joo, tietysti ihan sama, mä haluan äkkiä vaan menettää. En mä kuitenkaan tietysti tuu voittaa tai mitään, niin mä äkkiä niinku pois alta ja himaa. Ja sitten tuli Renne ja Anssi, aamupojat siihen aikaan, niin ne oli siellä alakerrassa, ne oli vähän niin kuin tuomarit siellä. Niin kuin, ja sittenkin kävi vuorotelle laulaa siellä niin niille niin koe laulaa tälleen näin. Ja sitten mä menin vetää mun biisin, yhden biisin, minkä mä kerron Kotsen tarina. Vedin sen biisin niin verseen niille, sitten jotain naureskeli, että hyvä meininki, bla bla bla. Meni ihan ok, mun mielestä meni yläkerta takas. Sitten meni joku tunti 2, ne tuli julkaisen niin voittaja. Sitten oli joo, että kaikki oli hyviä laulajia ja niinku omalaatuisia tyyppejä, mutta kyllä me valittiin tällä kertaa niinku voittajaksi Rauno. Sitten mä olin silleen, mitä? No oli joo, että digattiin tossa sun räpistä ja hyvä tyyli tälleen. Mä olin ihan silleen, että mitä? Mä olin ihan shokista, että en mä mennyt voittaa sinne tai mitään, vaikka yhdessä pitää olla asenne, että sä menet voittaa, mutta ei mulla ole semmonen niinku fiilis yhtään, että mä tuun voittaa tai mitään. Mut joo, sit mä voitin sen skaban ja sit meni pari viikkoa. Anssi lähetti mulle ton biitin ja mä kirjoitin riimit sinne, ja mä menin NRI-studioon, menin nauhoittaa sen biisin ja sit tuli niinku sen kesän just niinku hittejä. Pannaaks menee niminen biisi. Soi tiuhaa tahtia, ainakin NRIllä tälleen näin. Ja tälleen siitä tuli niinku semmonen pieni haippi. Pääsin niinku ole radiossa haastatteluissa ja mun biisi soi radiossa, se oli niinku iso juttu siihen aikaan. Että toi oli niinku semmonen niinku merkittävä juttu mulle. Nyt kun miettii, niin se oli niinku iso niinku asia mun niinku uran kannalta tavallaan siihen aikaan. Että se on niinku eka, mikä tulee mieleen. Miltä se tuntuu ensimmäistä kertaa kuulla itsensä radiossa? Epätodelliselta. En mä niinku, vaikka mä oon tehnyt musaa, olin tehnyt jo silloin joku 4-5 vuotta musaa, mutta en mekin kuvitellut, että sehän on jokaisen niinku haave, että sun biisi soisi radiossa, mutta sit kun radioskin ne juontajat sanoi, joo, tässä on tuleva rap-tähti, meitsi oli ihan, vitsi, tietsä, joo, kyllä meitsi nousee vielä tästä, näin. Nyt tulee tietysti kova juttu ja tälleen, nyt tulee tietysti kaikki keikkapyyntöä tälleen näin. Ehkä mä elin liian niinku omassa maailmassa, mä odotin ehkä liikaa niinku sit biisistä. Mut kyllä mä kävin Anssi ja Rennekaan heittää varmaan joku 5-6 keikkaa niitten kanssa, ne aina pysy mut messiin ja se oli niinku kiva, ne oli niinku, ne on tosi hyviä tyyppejä, oli tosi mukavia ja rentoja, niitä oli niinku helppo tehdä duunia, mut kyllä se niinku, se oli siihen aika iso juttu ja kyllä kaveripiirissä jengikin oli, että kelaa äijä niinku oikein soi NRillä tälleen näin. Kyllä se oli niinku siistiä, mutta niin. Joo, ja huikea tarina tavallaan siitä, että vaikka jännittää ja pelottaa ja on silleen, että joo, että no mä tuun vaan käymään tälle, kunhan nyt on kattonut sitten, että miltä tää näyttää. Joo. Ja sitten tulee voittajana pihalle siitä, niin se on jotenkin huikea. Kyllä se oli kyllä tosi epätodellinen olo, tiedätkö, että kun oikeasti voitti sen, koska mä mietin, jengi treenasi siellä lauloi jotain omia biisejä, mulla vaan silleen, wow, mitä soundeja jengillä on, jengi niin kuin tosi taitavia tähän näin. Ja se mulla oli ainoa, ketä räppäsi siellä. Yeah. Et sit ne varmaan haki sit just jotain mun tyyppistä äijää siihen biisiin. Siitä tuli hauska biisi. Joo. Mikä se biisi oli, minkä versen sä vedit siellä? Niin, se oli olisiko ollut puoli vuotta sitä ennen. Oli MySpace-sivu. Joo.
Ja klassinen. Joo, se oli kova meininki. Mixer ja MySpace oli kova juttu siihen Joo, niin aikaan. oli. Niin se oli toi Jimi Pääkallo laittoi mulle viestiä MySpace silloin. Se oli ihan silleen, että miten voi olla, miten tää jäbäis on löytänyt mut. Se laittoi mulle viestiä, että se tekee etti jotain uutta artistia johonkin biisiin. Oli silloin aikoinaan Coach Beats, missä oli Pikku G ja sen friendin, ne niinku tuotti musiikkia, niin se Jimi Pääkallo otti mun koodi, että me ollaan tekemässä tonne Coach Beats ja minä jotain biisiä. Ja olisiko äijä kiinnostunut. Se mä olin ihan silleen, mitä bitsiä, että miten... Meitsi oli tässä Pikku G-fani pienestä lähtien. Mä popitin vaan Pikku G, että se mä olin peili edessä ja räppäin. Ja mä olin silleen, wow, että todellakin mä lähden messiin tähän. Ja se muista ne halusi tutustua muuhun, mentiin lounaalle stadion jonnekin kiinalaisen ravintolaan syömään. Ja meitsi oli ihan, kun mä näin Pikku G, mä olin ihan silleen, kädet hikoili ja mä olin ihan silleen, wow, että meitsi oikeasti istuu samassa pöydässä Pikku G:n kanssa. Jääpä kenen musa mä oon aikoinaan kuunnellut, tietsä. Ja nyt me hengaan sen kanssa tästä. Ja sit siinä höpötettiin niitä näitä ja käveltiin stadissa ja meitsi oli ihan ylpeän silleen, että kelaa mä kävelen 2 julkiksen kanssa tästä. Jengi katteli ja mä meitä mulle vaan silleen, täältä tuntuu olla, että julkis, että tää on smoothi, mä haluan tämmöstä. No ei. Mutta se oli niinku semmoista hauskaa aikaa. Ja sitten mentiin studioon, tehtiin Me juhlitaan -niminen biisi. Minä, Pikku G ja Jimi oltiin studiossa, tehtiin se biisi siellä ja mä vedin niinku sen biisin yhden verseen. Ja sittenkin tuli hyvä menevä biisi ja se oli semmoinen kesäbiisi ja tälleen näin, mutta sit me ei kyllä enää sen jälkeen, tehtiin Jimikaan pari biisiä vielä sen jälkeen joo, mutta sit Pikku G:n kanssa ei enää oikein tehty mitään ja ei se mennyt kauan, kun Pikku G:kin tai se Coach Beats, niin teki sit Jare ja Ville Kallen kanssa tuli se Epo-biisi ja ne on vissiin tuottanut sen biisin ja tämmöstä. Mut joo, mä vedin sen biisin niinku verseen silloin siellä. Joo. Vissiin tykkäs Anssi ja Renne, niin... Kyllä. Jees. No nyt ollaan siellä 2010-luvun taitteessa suurin piirtein. Mitkä on sieltä 2010-luvun niin alkupuolelta, niin mitkä on ollut sellaisia seuraavia isoja steppejä? Mitkä sun selkeästi tulee mieleen, kun sä niin, ajasta taaksepäin? 2010. Joo. Mä näin Viron semmosessa TV:ssä joku Kaitse Inglit nimisen biisin. Paljon 3D-efektejä tälleen näin. Virolainen räppäri. Sitten mä vaan silleen, wow, että toi on cool. Siihen aikaan se niinku 3D-meininki oli, että se ihan niinku next leveli, mitä sä teki. Tosi niinku taitava. Ja mä laitoin vaan sille viestiin niinku mailiin, että mä saan jostain sen yhteistiedot, en mä tiedä mistä. Ja laitoin sille viestiin, että hei mä teen suomeksi musiikkia ja sä teet virokset ja mä oon ite Viros kotoisin, että olisi kiva niinku tehdä joku niinku yhteinen biisi viroksi ja suomeksi, niinku semmoista ei niinku on tehty joo, mutta ei ole niinku mun mielestä duona ikin kukaan tehnyt, niinku, että pelkästään 1 räppäri tai 2 räppäriä Suomi-Viro. Sitten se äijä vastasi mulle vaan, että joo, että hei, kuulostaa kivalta. Ja mulle vaan silleen, wow, oikeasti se vastasi vielä mulle, mitä vitsit, okei. Kun se oli niinku silloin Viron siihen aikaan niinku MTVn niinku musakanavan top 1 Virossa oli niinku tosi iso. Se uusin hitti ja sit mä olin vaan, että okei, että pallotellaan vähän näitä niinku biisi-ideoita sitten ja tälleen. Sit se äijä tuotti sen biisin, lähetti mulle biitin. Tai mä laitoin sille niinku ennakkoon pari biisiä, minkä tyyppistä mä halusin ehkä tehdä. Ja se laittoi jo jonkun biitin mulle, että joo, että hei, tässä olisi tämmönen biitti ja tässä olisi niinku että biisin idea olisi vaikka amazing. Olisi niinku, että se on niinku suomeksi ja viroskin, että sitten ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Ja tälleen mä että okei, joo, tehdään vaan tää ja musta mulla oli siihen aikaan iMac himassa. Mä nautin vissiin iMacin niinku sisäiseen mikrofoniin, niinku ne mun räpit. Ja mä lähetin sille ja sit se vähän kertoi mulle, mitä kannattaa tehdä ja mitä ei. Ja tälleen. Sitten me vähän palloteltiin niitä ideoita. Sitten lopuksi menin studioon räppään ne mun räpit siihen biisiin. Sitten se kyhäsi sitä biisiä varmaan kuukauden. Ja mitsi venäisi joka päivä, milloin se lähettää mulle se demo siitä biisistä. Ja sitten se lähetti mulle se mulle vaan ihan mitä. Wow. Tää on tietysti kunnon radiokamaa tää biisi. Tää on niinku ihan hullu hyvää tälleen. Ja me sovittiin sen kanssa, että biisistä tuli tosi hyvä, jos tulee biisistä hyvä, niin mä menin niinku Viroon kuvan musavideo. Ja sit menin Viroon sitten sen jälkeen kuvan musavideo sen äijän kanssa ja kuvattiin green screenillä, kun se teki kaikki niinku videoefektit tälleen siihen musavideo tälleen. Sitten siitäkin tuli ihan hullu, niinku siihen aikaan ihan hullu musavideo. Ja semmoista niinku ei ollut missään Suomessa kukaan tehnyt ikinä. Ja tälleen tehtiin sit se.
Ja jos me tehtiin vielä, niinku painettiin CD siitä 1000 kappaletta. Me tehtiin niinku CD, se oli niinku sit Amazing Beatsista niinku 4 eri versioa. Oli klubiversio, räppiversio, original-versio, instrumentti, pelkästään niinku a cappella-versio ja sitten vielä musavideo oli siinä niinku CD-levys. No. Ja tehtiin semmonen, sit tuli oikeasti tosi siisti myös niinku itse levystä ja tälleen. Sitten mä sanoin sille äijälle, että pitäisikö sun tulla Suomeen, että käydään niinku, sit kiertää radioita, jaellaan niinku levyä. Se oli niinku sitä aikaa. Sitten se ei tuli Suomeen pari yötä, se oli mun luona. Sitten me käytiin tietysti kaikilla Ylellä ja oliko silloin joku Kiss FM ja NRI:llä ja Novalla. Me käytiin kaikkien, niinku, että se mietiin koputtelee, moi, me ollaan tämä, tässä olisi meidän demo ja haluatte sitten kuunnella. Ja moni niinku radioasema otti sen levy vastaan. Radio Nova oli semmoinen, ketä otti meitä sisään sinne MTV, onko se Pöllölaaksoon, sinne mentiin niinku niiden studioon sisään. Ja se joku musapäällikkö siihen aikaan, kun me kuunneltiin yhdessä se biisi läpi. Sitten se äijä kuunteli sen sanovat, että niinku oikeasti tosi hyvän kuulosta matskua tälleen näin, mutta et valitettavasti meidän radiokanava ei soita tämän tyyppistä musiikkia. Jos mulla on vaan silleen, että no ettei se haittaa, että kiitos kuitenkin, että sä kuuntelit tätä biisiä ja niinku arvostan, että jengi niinku jakso nähdä vaivaa noin paljon. Et kyllä se sen yhden biisin eteen, että se oli varmaan melkein yli puoli vuotta duunia, että se oikeasti että se tehtiin duunia, käytiin markkinoimassa ja promoomassa sitä ja joka puolelta äänä. Ja siitä niinku tuli iso juttu ja YouTubestakin tuli niinku siihen aikaan, että se joku 50 tonnia hittejä, että se alle kuukaudessa. Se oli niinku siihen aikaan tosi iso juttu ja kaikki Viron noi radiot ja soitti sitä biisiä ja jakoi niinku sitä musaa ja tälleen näin. Ja jengi tiesi sen biisin ja se oli niinku sit semmoinen seuraava merkittävä niinku, mikä jäi mun mieleen. Sitten että se tuli semmoinen nälkämusiikki vielä enemmän siihen aikaan. Joo. Miten pakko ottaa tähän väliin, ennen kuin mä unohdan tämän kysymyksen. Sä oot tosi taitava tekee musiikkivideoita ja täytyy sanoa, että sulla on niinku omanlainen tatsi ja mä ihailen sitä sun tyyliä, miten sä teet niitä videoita. Niin onko se lähtenyt tosta ajasta liikenteeseen, että sulla on tullut semmoinen fiilis, että mäkin haluan tehdä noin siistejä videoita tai onko se ollut semmoinen ajatus taustalla? Mä yritän miettiä, se oli, ehkä se on, tavallaan tossa mä näin jo vähän niinku behind the scene, miten musiikkivideot tehdään. Mutta en mä tavallaan, toi ei antanut mulle vielä potkuun musavideoihin, koska mä tiesin, että se äijä tekee semmosia 3D-juttuja, mulla ei mitään niinku haju. Se näytti mulle, miten jotain tehtiin, mulla vaan silleen wow. Ihan tiedätkö jotain niinku avaruusmeininkiä, mä itse en mä niinku ymmärrä mistään mitään. Mutta tavallaan se oli kiva tavallaan silloin ensimmäistä kertaa nähdä, miten musavideot niinku kuvataan. Ja tälleen, mut niin, kun mennään ajassa eteenpäin, niin sieltä niinku tuli semmoinen niinku halu tehdä musavideoita ton jälkeen. Mutta oli semmoinen hyvä opettavainen matka myös Viroon, että mä näin vähän niinku miten tehdään musavideoita. Kyllä. Joo, ja täytyy sanoa, että niinku aika on ollut hyvin erilaista silloin, vaikka ei siitäkään kuitenkaan niin pitkäaikaista kuitenkaan taaksepäin. Joo. Että silloin kuitenkin niinku CD on ollut kovaa valuuttaa. Joo. Kyllä se, niin. Sitten YouTubekin, niin ei sekään hirveän vanhaa siinä vaiheessa ollut, että se on ollut aika tuore juttu. Joo. Et se oli enemmänkin musavideot, mitkä pyöri TV, se oli niinku isompi juttu. Et tavallaan mä muistan myös, yksi päivä mä löysin mun vanhoja maileja, mä olin myös Axel Smithillekin lähettänyt, no enää en lähettäisi, mutta oli siihen aikaan myös lähettänyt, kun se oli niinku se joku musapäällikkö siellä. Laitoin sillekin mailiin ja sit sekin oli vastannut, että hei siisti musavideot, otetaan harkintaa. Et kyllä se niinku, se TV oli silloin niinku isompi juttu kuin mikä YouTube, ettei ketään tavallaan kiinnostanut YouTube niin paljon. Se oli niinku niin uusi juttu vielä siihen aikaan. Mutta kyllä kun rupesi näkemään, että niitä tonneja rupesi tulemaan, se katsojista rupesi olla semmoinen wow. Että kyllä tää lähtee niinku tälleen, ja se lähtikin ihan hyvin. Just näin. Mutta enää nyt niin joo, varmaan joku 200-300 tonnia katsojia nyt se videossa, että se on hyvä. Se on kyllä, se on kova. No sit päästään siitä vähän matkaa eteenpäin, lähdetään tulee 2020-lukua kohti. Joo. Mitkä on semmosia seuraavia isoja steppejä, mitkä muistat selkeästi ja jäänyt hyvä fiilis tai muistikuva niistä? Mennään vähän jos taaksepäin, mietitään 2012, kun tuli mun eka levy. Niin silloin mä tein semmoisen biisin kuin Parempaa et saa. Teetin ton Mats Takilan OPn ja ton Jimi Pääkallon kanssa. Jimi niinku veti sen kertsin. Se oli toka biisi, minkä mä tein Jimin kanssa ikinä yhdessä. Niin se oli semmoista vähän rokahtavaa, tiedätkö, semmoista huudatusbiisiä. Niinku siinä oli hyvä meininki. Ja sen musaveden niinku kuvattiin myös green screenillä. Se äijä Virostikin mulle taustat siihen green screeniin. Ja sitten Joonas Laaksoharju niinku kuvasi sen musavideon mulle. Se oli tyyli se eka toka musavideo, mitä sekin kuvasi. Kuvattiin Kasinolla se musavideo. Niin se biisi oli semmonen, mikä oli oikeasti mun niinku semmonen
eka niinku oikeesti tavallaan radiohitti. Se oli myös niinku NRille hittipahudissa. Varmaan kuin 6 viikkoa putkeen. Se voitti kaikki biisit siellä, se oli ihan crazy. Ja sit niinku siinä kun mä näin kun Joonas teki musavideot, niin siitä mun lähti semmonen vähän niinku halu myös tehdä musavideot. Se oli Joonaksen eka musavideo. Samaan aikaan studios levy teki myös Cheekki, teki muutaman biisin siellä studiossa, missä mä tein mun levyä. Sitten se yksi Mats sanoi sille Cheekille, että tuu Cheekaan, miten nää niinku on tehnyt tämmöisen musavideon, Junnu ja äijii. Sitten se Cheek meni istuu kattoo siihen, että sitä mun musavideo, kun se oli valmis, meitsi oli ihan silleen, damn Cheek, kattoo mun musavideo, mitä bitsiä. Mä olin niinku tosi niinku iso fani myös siihen aikaan Cheekille. Tai niinku tykkäsi Cheekin musasta. Ja sitten se kattoi se musavideo ja sanoi, että siistii meininkiä. Ja se mulla oli niinku semmoinen oma trademark joka biisi, semmoinen, mä vedin joka biisi alkuun aina tommosen huudon. Se Cheek sanoi, joo, toi on niinku siisti juttu, toi äijä niinku trademarkki. Se mulle vaan, wow, et kiitos tosi paljon, että se cool juttu. Ja tälleen. Ja sit se Mats sanoi sille Cheekille, että pidä mielestään Joonas Laaksoharju, tää on Junnun tekijät, että sitä on joku päivä niinku tekee vielä jotain siistiä isoa. Ei se meni pitkään sit, kun se Joonas teki myös Cheekille Syypää sun hymyn musavideon. Kova. Et se oli hauska sattuma, että oltiin studiossa samaan aikaan, se katsoi sen videon, piti nimen mielessä ja tuli Syypää sun hymyn video. Ja sit että se oli niinku iso juttu myös Joonakselle, että se oli kiva tavallaan. Et myös meidän videon kautta sekin äijä sai jotain niinku isompaa itsellensä ja tälleen, niinku sai tehtyä nimeä. Mut joo, tosiaankin siihen aikaan tehtiin se parempaa, että se on musavideo, se oli niinku semmonen, se lähti kova. Mulla oli Petsman Ahmadi, aikoinaan, mulla oli sen Ferrari siinä musavideossa ja MTV3 uutiset julkaisi sen, niin joo, Chica ottaa uuden räppärin musavideo, täällä on Ferrari ja kaikkea. Ja se oli iso meininki, tiedät, siihen aikaan, että se oli oikeasti kova juttu. Ja tälleen, ja 2012 tuli mun levy. Et silloin niinku kierrettiin paljon Suomeen. Ja. Et se oli niinku kova meininki ja kyllä tavallaan mä ehkä chiikasin liikaa, mitä muut tekee. Mä yritin vähän niinku mennä muiden tyylien mukana. Ja siihen aikaan mulla ehkä parempaa, että se biisi oli semmoinen, mitä moni ei ollut tehnyt vielä. Mut sit mä tikkasin Pitbull-musiikista tämmöisestä vähän menevämmästä siihen aikaan, niin mun eikä levykö oli semmoista vähän sekasotkua, tiedätkö? Yeah. Oli vähän räppiä, oli vähän rockipoppia, hitaat biisejä, vähän EDM-painotteisia. Niin mä vähän niinku kadotin mun oma identiteetin niinku siihen aikaan, että mä en oikein tiennyt, mitä mä haluun. Ja sitten kun tuli jollain artistilla joku uusi biisi, mä vaan, joo, mä haluan tehdä tämän tyylisen biisin. Mä en tiedä, katsoin liikaa, mitä muut tekee. Mä yritin mennä samaan niinku sinne, niinku sen mukana, myös tavalla, mitä muut tekee, niin vähän niinku siinä ajassa, niin tuli semmonen, että mä en olekaan niin hyvä kuin nämä muut. Mutta ongelma oli siinä, että mä yritin matkia liikaa muita. Mä en pysynyt siinä omassa roolissa ja mitä mun olisi pitänyt itse, niinku, mistä esim. Parempaa et saa biisit. Olisi pitänyt pysyä siinä tyylissä ja vetää full focus vaan siihen yhteen tyyliin, eikä vaan, että se imee kaikista muista artisteista jotain. Että joo, toi on hyvä, mä otan tästä näin, vähän mä teen vähän tommoista. Niin mun koko niinku artisti-identiteetti katosi siinä kokonaan. Et mä en oikein tiennyt, mihin suuntaan mun pitää, että se mennä niinku siihen aikaan. Mutta kyllä niinku sen jälkeen tuli myös paljon biisejä tälleen, mutta ikinä mitään levyä ei enää tullut suomeksi sen jälkeen. Joo, voisin kuvitella, että just toi, että toki on niinku varmasti hyvä, että hakee vaikutteita ja tulee joku semmoinen, että hei, että toi on siisti juttu, että ton mäkin haluaisin tehdä tai muuta. Mutta sitten ehkä just, jos se menee liikaa siihen, että ottaa tosi paljon vaikutteita jokaisesta, niin kuin mitä kuulee, kyllä. Niin sitten siitä saattaa tulla tosi sirpaleinen siitä niin kuin kokonaisuudesta. Kyllä, ja tavallaan imet niin tosta artistista, tosta jotain juttua ja yrität niin tehdä niin niiden 3 kombona kuin yhden biisin. Ja se on semmoista, että tavallaan itsekään mä en tiedä, mitä mä haluaisin tehdä. Mä tein joku biisi, mä olin silleen, no joo, tää ihan ok, mutta tää ei ole niin ton kuulonen. Ja sitten tiedätkö meitä pöytälaatikkoon, sen tein nextin biisin ja sitten tiedätkö jäi vaan julkaisemat musiikkia. Ja tuli sitten 2012 jälkeen tuli ehkä 1-2 biisiä vuodessa. Koska tiedätkö, mä en vaan tiennyt mitä mä haluun, mihin tyylisuuntaan pitäisi mennä. Mikä mun artistit niinku imago on ja sitten oli tiedätkö, ihan niinku tavallaan hukas musiikilla. Joo. Siihen aikaan. Kauan siitä meni, että sitten sul tuli taas se into ja niin kuin intohimo ennen kaikkea siihen, että sä haluat tehdä musiikkia ja sä haluat tehdä oman tyylistä musiikkia. Mitkä on semmosia niinku se seuraavaksi niinku merkittäviä julkaisuja sen jälkeen, vaikka ei koko pitkää levyä tullutkaan? 2017. Joo. Kyllä se niinku 2012-2017 välillä tuli jotain muutamia biisejä, mutta ne oli jotain semmosia, jotain biisejä vaan. Ja.
2017 sit mä kuuntelin semmoista räppäriä kuin NF. En tiedä, ootko kuullut? Oma varmaan ohi menee jo. Semmoinen vähän diipimpi räppäri. Tälleen se oli semmosia diippejä aiheja ja kaikki tommosia. Niin kuuntelin sitä tosi paljon. Sitten mun tuli niinku 2017, mun tuli syömishäiriö yhtäkkiä. Ja niinku mä laihun mä painoin 93 kiloa, mä laihun 67 kiloa, että se sai 4 kuukaudessa. Ja mä tein paras on 25 kiloa tai jotain. Ja sit en mä tiedä, mun ajatukset oli jotenkin tosi diippejä niinku siihen aikaan. Ja mä kuuntelin sitä NF niinku musiikkia, vaikka se pelasti siihen aikaan, mutta se oli kuitenkin tosi vaikeaa aikaa. Niin mä tein niinku sen tyyppistä musiikkia sitten pari vuotta. Ja ne oli semmosia diippejä aiheita. Siihen aikaan mulla oli semmoinen olo, että tää on sitä, mitä mä haluan tehdä, tiiätsä. Ja tälleen sitten kyllä väliin kysyi, että onko sä kaikki hyvin? Mulla oli, että joo, kaikki ihan ok. Eihän mulla ollut mikään silloin ok, mutta piti vaan niin kuin jengille sanoa, että kaikki on ihan hyvin, että ei mitään hätää. Mutta kyllä jengi huomasi myös niin kuin biisiä lyrikoiden läpi, että äijällä on varmasti jotain vaikeita aikoja, jotain ajatuksia, mitä pitäisi purkaa jollekin jotain, mutta en mä niin kuin siihen aikaan. Mä mietin vaan, että tää on vaan joku hetkellinen aika, että vähän vaikea syödä ruokaa ja tein nyt mua musaa. Kyllä se niin kuin musa sitten pelasti siihen aikaan, mutta joo, siihen aikaan mä tein pari vuotta semmosia vähän diipimpiä biisejä tälleen. Et ne oli niinku semmosia, mitkä tuntui hyvältä. Siihen aikaan tuli semmosia hyviä riimejä, diippejä riimejä. Välillä kun mä kuuntelin niitä riimejä, mä oon vaan silleen wow. Tuolla oli käyty syvillä vesillä. Mutta se oli myös semmoinen opettavainen matka, tiiätsä, että opin taas itsestäni paljon uusia juttuja ja tälleen näin. Mutta se aika oli 2017-2018. Tein semmoista vähän enemmän semmoista diippiä räppiä. Et silloin tuntui, että tää on meitsi juttu, että tää on niinku hyvä. Mä samastun vähän siihen NF-räppäriin, että vähän sama meininki kuin sillä. Ja mut sekin taas meni siihen, että mä ehkä kopsasin taas vähän liikaa sitä. Et se ei ollut loppujen lopuksi se ei ollutkaan niin mua. Mutta tavallaan mä löysin tavallaan niinku tyylin siihen aikaan, mitä mä haluan tehdä. Mä haluan käydä tiettyjä asioita läpi sit niinku biisin kautta. Kyllä. Ja käsittelen omia tunteet niinku kappaleen kautta ja tälleen. Et se oli niinku hyvä niinku terapia mulle siihen aikaan. Ja se auttoi mua kyllä tosi paljon. Joo, ja täytyy sanoa, että onneksi sulla oli musiikki, että jos ei ollut helppoa niinku puhua kavereille tai läheisille niistä vaikeista hetkistä ja ajoista, niin onneksi oli kuitenkin musiikki, mitä kautta sä pystyit niinku käsittelemään sitä asiaa ja tuomaan niitä tunteita sille. Joo, kyllä se auttoi tosi paljon. Ja nyt kun taas miettii, en mä tiedä, miten mä olisin taas selvinnyt niistä hetkistä ilman musaa. Kyllä se niinku kliseisesti musiikki pelastaa ja niinku tälleen, mutta kyllä se niinku oikeasti ihminen, ketä tekee musiikkia, kelle musiikki on tärkeä, se ymmärtää kyllä, että kyllä se pystyy oikeasti pelastamaan. Kyllä. Joo, ja mikä jää itselle ehkä vahvasti tuosta mieleen on se, että vaikkei niin kuin aktiivisesti tekiskään sitä musiikkia niin kuin julkaistavaksikaan saakka, niin kuitenkin se, että se on aika vahvasti elämäntapa tuo musiikin tekeminen. Kyllä. Siinä mielessä, että se on aina jotenkin mukana, vaikkei se niin kuin päätyiskään minnekään Spotifyhin tai muualle se biisi. Et se on, tietysti moni kirjoittaa päiväkirjaa, se on niille terapiaa. Jotkut käy puhuu terapiassa, se auttaa niitä. Mulla auttoi se, että mä kirjoittelin biisejä, tein biisejä, nauhoittelin biisejä, tein musavideoita. Et se oli mulle semmoista vähän niin kuin, että mä saan ajatukset muualle, että tiedätkö, mulla on vaan full focus tähän näin, ja mä purkaan sitä mun paha oloa niin kuin nyt tähän tietokoneeseen, kirjoituksiin, musavideoihin. Ja mä saan niin kuin sen kautta tavallaan itselleni parempaa oloa. Just näin. Kyllä se niin kuin oli. Vaikeita aikoja, mutta hyvin opettavainen. Kyllä. Ja ennen kaikkea hienoa, että nyt voit hyvin ja kaikki on muutenkin kyllä. Hyvin elämä hymyilee. Kiitos. No sit ruvetaan olla jo melkein siellä 2020-luvun taitteessa. Joo. Onko seuraava iso steppi sitten? Niin mikä siihen aikaan oli iso steppi? Niin, oota. Se oli eikö se ole korona-aika, eikö se ollut? Joo, 2020 se alkoi. Joo. 2020, siihen väliin mahtui vielä, mä tein Kevin Tannukan Libre-nimisen biisin. Ja kova biisi. Joo. Se oli oikeasti, se oli hyvä meininki siihen aikaan. Ja sit niin siihen 2020 siihen väliin vielä mahtui se, että kun tuli se naapuribiisi. Se missä naapuri oli jättänyt mulle hissiä lapun, että sinä saatana räppäri, että hanki itsellesi Lidli-kuulokkeet ja bla bla bla. Mun mimmi toi sen niin lapun mulle himaa, että tää oli hississä. Mä katsoin sitä lappua, mä vaan silleen, mitä jengi oikeesti, tiedätkö, että ihan sama. Mä laitoin yhdelle tutulle viestiä, että se kommentoi siihen kuvaan, että kela mitä jengi teet tossa biisi mulle, ja en mä lähde tommoseen, että se niinku lapsellista meininkiä ja tälleen. Mut sit mä olin itse menin illan sänkyyn, mä
mä teen tolle biisin. Menin sänkyyn, mä otin puhelimen käteen, mä rupesin kirjoittamaan riimeen. Meni parvekkeelle, meni backiin ja mä jatkan vielä, että se hirveä flow tuli. Mä kirjoittelin sitä biisiä. 3 versiä tehty. Mä heräsin aamulla, mä olin Mimmille vaan, että Metsi tekee tätä biisin nyt, että nyt on flow päällä ja nyt mä näpätän tolle naapurille. Sitten mä tein sen naapuribiisin. Oikeesti, tietsä, sinne ei mennyt, kun mä räppäsin varmaan 20 minuuttia, puoli tuntia. Ne oli tehty, tietsä. Ja sitten mä olin vaan, että ihan sama, suoraan vaan YouTubeen. Ihan, tietsä, mä en mieti mitään. Mä pistän suoraan vaan YouTubeen sen biisin. Ja mä laitoin se biisi kanneksi sit sen kuvan sit lapusta, mitä se oli jättänyt mun hissiin. Sitten sit mun otti koodi, tai joku oli vinkannut tuonne Iltalehteen, että tämmönen biisi on tullut tälleen, ja sitten Iltalehti otti mun yhteyttä, niin että voidaanko me tehdä tässä juttu? Mä olin vaan että helle tehdään juttu, tiedätkö, nyt me näpätään kunnon sitä naapuri sitten. Ja sitten me tehtiin Iltalehti juttu siitä, ja sitten mä olin vaan että okei, nyt on äkkiä pakko tehdä musavideo tohon, koska nyt kun tulee Iltalehti, niin Iltalehti jakaa suoraan musavideo myös sitten. Soitin friendille, ootko himassa? Se oli joo, mä olin okei, sä et osaa kuvaa musavideo, mutta ota kameraa, mä kerron sulle mitä teet, kuvaat, painat vaan rekkiä ja rupet vaan kuvailee. Menin friendin luo. Sitten mä keksin just semmoisen musavideoidean, tiedätkö missä, että mä oon himassa ja sitten tulee postilukusta lappu, se itse sama lappu on se musavideossa ja sitten siitä mä menen niinku ulos ja mä menen niinku parvekkeelle niinku koko ajan viemään naapurille jotain kukkia, suklaa tai tälleen näin. Käykää kattoo YouTubesta, jos ei nähnyt. Joo, se on hauska musavideo. Niin siinä tuli, tiedätkö, kun se julkaistiin tonne Iltalehteen siinä päivänä, niin se oli niinku Suomen luetuin uutinen. Tiedätkö, tuhansia kommentteja. YouTubesta tuli 90 000 katsojaa päivässä. Mä olin silleen, että ehkä, siinä aikana mä mietin vaan, että tuntuisi tältä niinku breikkaa yhdessä yössä. Mulla tuli semmoinen olo, että nyt, tiedätkö, ura lähti nousuun. Että tää oli nyt siinä, että nyt lähtee kova meininki. Tiedätkö, kyllähän puolet tykkäsi biisistä ja puolet oli naapurin puolella, että kyllä sitä räppiä pitäisi mennä jonnekin muualle tekemään kuin himmassa. Vaikka mä tein sitä arkisin vaan, tiedätkö, niin kuin mistä mä yleensä teen musiikkia kypästä johonkin 6-7, että mä eikin tietysti tee 8-9 jälkeen enää mitään musaa. Mut joo, tehtiin toi biisi ja tälleen, niin siitä tuli iso juttu ja se oli semmonen niinku, eka kerta tuli niinku oikeesti semmonen olo, että nyt Mitsi breikkasi läpi, tiedätkö. Mut sekin se laantui nopea, mut tiedätkö, mä pääsin vähän maistamaan sitä mainetta. Kiitos. Tälleen. Mut joo, sit toi biisi tuli ja sit pari kuukautta meni eteenpäin ja 2020 elettiin kesäaikaa. Joo. Tai kevättä, en mä muista kumpaa. Se mulla oli himas, mulla vaan, että ihan sama, että pitäisikö tehdä viroksi musaa? Tai silleen miksei, niin kuin, mä testaan vaan, mä teen jonkun biisin vaan. Menin vaan, että koneella otin YouTubesta joku Club Banger biitti, otin sen, rupesin vaan kirjoittaa, nauhoitin biisin, Kesklin niminen biisi. Lähettelin friendille ja friendi tuli vaan silleen, damn, tää soundi, äijä, tää on sun soundi. Tää kuulostaa hyvältä. Ihan eri meininki niinku kuin suomeksi. Niinku ääni kuulostaakin paljon paremmalta, flow kaikki, kun mä niinku räppäsin siinä biisissä silleen, kysy miksi sä olet siellä, tule siia, taakstana öhtusin kojuvia, tämä sarama, tämä viina, semmoista, että se vähän löysää räppiä. Ja tälleen, sit mä ite kuuntelin silleen, että niinku oikeesti tää kuulostaa hyvältä, että okei. Tein sen biisin, laitoin ulos, kävin Viros kuvasi sen B2 Honkaa, kenenkaan mä tein Amazing biisi, se kuvasi mun musavideon. Ihan extemporeen, vaan laitoin viesti, oot sä Virossa, joo, mä tuun ylihuomenna Viroon, kuvataan video tälleen, kävi kuvassa siellä, julkaisin kaikki Viron lehdet, jako sitä, radiot soitti, Suomessa jengi haippasi, mietin vaan, damn, että tää on kova meininki, niinku, yhtäkkiä Virossa vaan niinku lähti. Ja mulla ei ollutkaan enää semmoista huonoa aksenttia tavallaan, kun mä olin jo tavallaan kehittynyt myös niinku tässä niinku vuosien varrella viron kielessä ja tälleen. Joka päivähän mä Viroa puhun mun vanhempien kanssa ja friendien kanssa, mutta joo. Ja viron kieli oli nyt ihan ok, ja oli semmosia tiettyjä pieniä virheitä mun niinku viron kielen sanoissa ja aksenttiin, mutta se oli ehkä se mun juttu, mikä sitten tiedät, se toimikin. Että siellä on semmoista ihan puhdas viron räppiä. Vaikka pari friendiä sanoi tossa, että korjaa toi ja toi juttu, mä sanoin, että en mä korjaa mitään. Että sitten mä puhun tälleen, tää on mun juttu ja mulla saa olla pieniä virheitä, se on ihan ok. Ja tälleen sitten meni, tiedätkö, 4 kuukautta eteenpäin, mulla oli tehty 8 biisiä viroksi. Meitsi vaan teki joka päivä, tiedätkö, kunhan kirjoitin ja pistin ulos biisejä. Ei mitään, mä en miettinyt mitään. Suomen kielessä oli se ongelma, kun mä teen biisejä. Mä en liikaa miettiä, onko tää tarpeeksi hyvä? Pitäisikö tehdä vielä näin? Mä en miettiä, pöytälaatikkoon, rupesin tekemään seuraavaa biisiä suomeksi. Viron biisit, mä tein melkein valmiiksi ulos. Toi melkein valmis ulos. Ihan sama. Tiedätkö, se ei kiinnostanut yhtään, kunhan teen vaan musiikkia.
Että se tuli niinku siitä tekemisen ilosta. Joo. Joo, Ja mä en niinku sen enempää lähtenyt miettimään, että pitäisikö vähän miksaa vielä, pitäisikö toi vähän tolleen. Että se ihan sama, on mitä on, ulos vaan. Joo, että tavallaan niinku vastakohta siitä, mitä aiemmin, että kun aiemmin sä mietit sitä hirveästi, että miltä tämä kuulostaa, ja sit hait niitä vaikutteita paljon muualta, niin nyt tavallaan sä teet täysin sitä omaa juttua. Se oli mun ihan oma juttu. Mä en tiennyt ketään Viron räppäriä, mä en kuunnellut yhtään Viron musiikkia, mä tiesin Nublun vaan. Ja. Sen takia, koska mä laitoin Nublulle silloin joskus alkukesästä, olin laittanut viestiä, että hei, tehdäänkö Suomi-Viro meininki yhdessä. Ei tullut mitään vastausta. Siihen mun ovat ihan sama, mutta sitten meni vähän aikaa, sitten yhtäkkiä tulikin Miklun Nublu-biisi. Tälleen sitten ne niinku teki Suomi-Viro-biisin. Mut joo, ja sitten niin mä tein sitä mun omaa juttua vaan, että mä mietin, mä en halua kuunnella yhtään mitään Viron räppäreitä, koska mä en halua ottaa mitään vaikutteita keneskään. Ei yhtään vaikutteita. Kunhan teen omaa juttua vaan ja räppää, miten mä räppään, että se antaa mennä vaan. Kyllä. Et se oli sitten se juttu tavallaan, mitä mun olisi pitänyt silloin Suomessa tehdä. Tiedätkö, putki katse tavallaan eteenpäin omaa juttua, en välitä mitä muut tekee, vaikka keskityn siihen omaan juttuun. Kyllä. Niin se Viro-jutus mä tein sen, mitä mä olisi pitänyt Suomen musiikissa tehdä silloin 2010-luvun jälkeen. Just näin. Ja toi on siistiä, että mainitsit ton Nublu-keissin, koska vois sanoa, että sä oot melkein niin kuin Viron Euroviisuissa virolaisen räpin pioneeri siinä mielessä, että nyt kun miettii viime UMK:t Suomessa, niin just Mikael Gabriel ja Nublu veti Suomi-Virosetin sinne. Joo. Niin tavallaan sä teit sen jo aikaisemmin. Mä tein sen jo 2000, vähän back in the days on tehty jo. Kyllähän Fintelligence nämä on tehnyt myös Suomi-Viro-meininkiä, mutta niillä on niinku ollut semmosia räppiryhmiä, mutta se, että yksi niinku, se Amazing biisi, minä ja toi B2H silloin, niin se oli eka varmaan, mitä ikinä on tehty tolleen Suomi-Viro-meininkiin. Joo. Ja tälleen, että kyllä se toimii. Kyllä se Nublu Miklukin meininki toimii. Se kuulostaa hyvältä ja molemmat on isoja nimiä omissa maissa ja se on hyvä, että ne niinku tavallaan tuo myös yhteen vähän niin kuin Suomeen ja Viroon. Kyllä. Joo. Olen ihan samaa mieltä ja toi, minkä mainitsit just taas Fintelligencein puolella, mikä sitten taas isosti lähti lentoon silloin aikoinaan, niin Stockholm, Helsinki, sitten taas niin kuin Suomi-Ruotsi meininki, että tavallaan kuitenkin naapurimaat koko ajan enemmän tai vähemmän läsnä tekemisessä. Ja se on tavallaan hyvä myös, mulla on kuitenkin naapurimaita. Ja nextin mä voisin varmaan Viroksi lähteä sitten tuonne Latviaan päin, kun sielläkin on varmasti hyviä artisteja. Joku kysyy jotain latvialaista räppäriä, että se tehdään niin kuin Viro-Latviaa tai Liettuaa. Miksei? Kyllä. Noinko tommosia ihan uusia juttuja sitten. Just näin. Joo, ja sit päästäänkin jo sinne varmaan 2021 vuoteen nimenomaan sinne Viron Euroviisujen semifinaali, eli niin sanottu UMK-vaiheeseen. En muista mikä se on. Eesti-laulu. Just näin, Eesti-laulu, yes. Miten sä sinne päädyit? Mistä se tuli se ajatus, että hei, että mä haluan lähteä kokeilemaan tonne? Mä olin himassa, kun mä olin julkaissut virolaista musiikkia hetken aikaa, ja sitten mulla otti Viron niin Kanala 2 yhteyttä. Se on sama kuin Suomessa tyyli MTV3. Ne halusi tehdä sen dokkari niin musta, semmoinen niin inkeriläis-suomalainen, ketä on muuttanut niin paluumuuttainen niin Suomeen. Ja niin halusi tehdä mun niin historiasta niin tommosen jutun. Ja me tehtiin, ne kävi mun himassa kuvattiin stadissa ja kävi vähän läpi mun lapsutta ja miten mä oon päätynyt Suomeen ja tälleen. Ja me lopetettiin kuvaukset ja niillä jäbillä oli joku firma tai tälleen. Ja mä sanoin niille, että joku pelikorttifirma tai mikä onkaan. Ja mä sanoin niille, että mä voin tehdä teille biisi, jos te haluatte, niin vähän promoon niin tälleen. Sitten olivat, okei, toi oikeesti. Mä olivat, joo, tehdään vaan. Ja kirjoitin niille niin äijille räpit ja tehtiin niiden kahden tyyppikä yhteinen biisi. Sitten sen jälkeen se yksi niistä äijistä, ketä oli sen ohjelman juontaja, sanoi mulle, että hei, pitäisikö sun hakea Viron niin tuonne UMK Eesti-lauluun. Sitten mulla vaan että no joo, ei, no tavallaan mitä mä menetän ihan sama, miksei, joo. Ja sitten sit tuli se hakuaika, se oli joskus lokakuussa. Mulla oli joku 3 viikkoa aikaa tehdä biisissä, mulla vaan, että no joo. Me etin pöytälaatikosta jonkun vanhan biisin, suomenkielisen biisin, missä oli yksi tietty biitti. Ja kertsiä tälleen, mulla vaan se, että okei, tää biitti, tässä on hyvä meininki, mä kirjoitan vaikka tähän näin. Ja siihen aikaan mä sanoin Mimmille, että meet vaikka koiran kaulos tunti, tää on valmis tää biisi. Sitten meni ulos, tuli backiin himaan, mulla vaan, joo, että mä räppäsin jo ne räpit, mä kirjoitin, se oli vaan noin nopea. Mulla vaan, joo, tietysti tehty, tietysti ihan sama antaa mennä vaan. Räpit tehtiin, ja sit me mietin sitä kertsiä tosi pitkään, niinku
että miten mä saan sen hyvän kuuloseksi, kun Kertsi meni silleen, hello on kivi, paperikäärit, mulle rajoon, ei ole atmosfääri, aha. Sitten mulla vaan silleen, että okei, kun mä tein sen demon, mä kuuntelin, mulla vaan, että joo, ihan ok, että kaipaa jotain. Sitten mulla vaan yhtäkkiä silleen, mä keksin. Mä menin mikkiin eteen, mä olin silleen, mä räppäsin ne räppit, Kertsiin mä tein uudestaan yksi soundi, mikä meni vielä tälleen. Hello on kivi, paperikäärit, mulle rajoon, ei ole atmosfääri, aha. Jos mä tein sen, niin mä kuuntelin, mä olin vaan silleen, nyt tää kuulostaa hyvältä. Et miten voi olla yksi soundi, tekee Kertsis niin hullun, tiedätkö? Ja kun mä kirjoitin nuo riimit ja tein Kertsin, mä vaan silleen, okei, tää on hyvän kuulonen. Ja sit virolainen artisti nimeltään Laura Pöltvere on ollut edustamassa Viro Euroviisus 1 tai 2 kertaa. Ja on myös ollut Suomen UMK:ssa. Se kun oli Teflon Brothers, se oli myös osallistu sinne. Niin mä sain siihen kontaktin siihen Mimmiin, mä haluaisin tehdä sen kanssa niinku yhden yhteisen biisin. Ja sitten samaan aikaan me oltiin studiossa, mä olin vasta, että voitko please nauhoittaa niinku taustalaulut vielä tähän yhteen biisiin. Mä osallistun tälle niinku Eistin lauluun. Sitten se oli vaan joo. Se veti laulut siihen, sitten tuli niinku 10 kertaa vielä parempi. Sitten mulla vaan se, okei, nyt tää paketti on valmis, tää on hyvä biisi, ja tällä mennään, whatever. Miksa se himassa se biisi ja lähetin vaan sinne. Sitten tulee maili 2 kuukauden päästä, puhelinsoitto. Eistin laulusta, moi. Mä vaan, aha, moi. Joo, onko se Rauno puhelimessa? Mä joo. Et joo, hei, sut on valittu top 40 nyt, että tänne niinku finaaliin tai jonnekin. Mä vaan silleen, joo, okei. Joo. Mä olin Lidlissä silloin kaupassa, mä olin ihan silleen, joo, okei. Se oli vaan, että mä laitan sulle info tonne mailiin vielä. Ja mä olin vaan, joo. Laitan vaan. Mä menin autoistuus, mä olin vaan silleen, wow, että oikeesti, mitä jos tapahtuu? Sitten laittoi mulle mailiin viestiä, että kun Virossa on niin, että jos on vaikka 4 tekijää, niin puolet pitää olla Viron kansalaisia ja puolet pitää olla sitten jonkun muun kansalaisia. Ja ne kysyi multa, että ketä on biisin tekijöitä ja minkä kansalaisuuksia että se on. Se pitääkin olla vaan se, että joo, tuolla on Viron passi, tällä on Viron passi, tuolla on Suomi, tällä on Suomi. Siis se oli vaan, että okei, mikä tää 5 on, mä olin vaan, ei ole mitään 5 tyyppiä, että voit ottaa sen pois. Se oli vaan, että okei, no niin, tää on hyvä. Että sillä selkeä, että tää on ok, että se on top 40. Että siellä on niinku noin tarkkaa, että tavallaan pitää olla 50-50 Viro jotain muut maata, kun on biisitekijöitä. Whatever. Sitten mentiin ajassa eteenpäin. Top 40 biisiä valittiin niinku siihen yhteiskavaan. Ja sitten siellä tuli niin, että 4 viikkoa putkeen Viron TV:ssä oli niin, että 10 musavideo näytettiin. Ja niistä aina valittiin niinku joka viikko 5 parasta sinne semifinaaliin. Ja 3 meni niinku yleisöäänestyksellä ja 2 meni aina tuomariäänillä sinne. Mä olin niinku 3. viikkona oli mun vuoro. Mä en päässyt paikan päälle, kun mä olin ja mä muistan, siellä oli korona. Mä en muista, miksi mä en päässyt. Mä en päässyt sinne paikan päälle. Mutta mä tein erikseen videon sitten, tervehdysvideon, niinku, että hei, Jyri, täällä moi ja bla bla bla. Mut joo, sitten ne biisit katsottiin sieltä läpi, 3 tyyppiä pääsi jatkoon. Ja sitten seuraavaksi mä olin niinku tuomareiden niinku toi suosikki ja mä pääsin niinku sen myötä sinne semifinaaliin. Mä olin himas katoista TV:stä, mä olin vaan silleen, wow, next level. Kaikki muut oli jotain levyyhtiöartisteja, meitsi indinä menee vaan teki jonkun biisin, lähetin sinne ja mä pääsin sinne semifinaaleihin. Mä olin vaan, wow, tää on iso juttu, tiedätkö? Yksin vaan, niinku noin pitkälle. Ja sit sit tuli just ne Viron H-hetki lähestyi silloin helmikuussa 2022. Käytiin vetää kenraalitreenit siellä Sakku Suurhallissa, sama kuin Hartwall Arena Suomessa, se oli iso halli. Kaikki meni hyvin, vedettiin 8 kertaa biisin läpi, kaikki oli tietysti ihan niinku perfect. Ja tälleen sit meni sinä päivänä sitä Skaba meni hotelliin, että se nukkuu, tai meni chillaa. Se oli kuin ihan ihme hotelli. Se on niinku maan tasossa ja ei ole mitään hyvää huudia Tallinnassa ja sit kävi koputtelemaan joku äijät, et se ikkunaa päivän aikana. Sit mä olin vaan silleen, katsoin mitä täällä tapahtuu. Sit koputtaa, huutaa venäjäksi jotain. Sit mä olin silleen, tää meistä on ahdistava. Tiedätkö, mulla on huomenna toi Skaba. En mä pysty nukkuu täällä näin. Jengi käy illalla koputtelee mun ikkuna täällä näin, huutelee jotain. Tiedätkö, mä olin vaan se, että ei hell no. Katsoin tien toiseen puoleen, se oli joku ihan freshi hotelli. Mä olin vaan damn. Soitin hotelliin. Onks te huoneet? On. Pakkasin laukut. Lähdin sinne toiseen hotellihuoneeseen. Tai toiseen hotelliin. Ihan freshi, hieno, hyvä hotelli, tiedätkö. Se, missä mä olin aikaisemmin, se oli semmoinen neuvostoliittolainen, tiedätkö. Se oli vihreä vessa. Kaikki lautat ja se oli ihan tosi ahdistava. Tuntui, kun joku olisi kuollut sinne tai jotain, tiedätkö. Ja siinä kävi niitä jotain isteä, kävi koputtelemaan ikkunaa. Ja ne on varmaan läpi yön odossa koputellut. Mä olin vaan hell no, lähdin menee.
menin sinne parempaan hotelliin, siellä oli kunnon kylpyammeet, kaikki meni, vedi kunnon kylvyt siellä ja chillasi, kuuntelin musiikkia, mä olin vaan, että okei, täällä pystyy rentoutumaan ja valmistautumaan huomiseen päivään, niin kuin ihan täydellistä. Sitten seuraava päivä tulikin se niin kuin pääpäivä ja mentiin sinne ja vedettiin vielä generaalitreenit, koko se show läpi 3 tuntia. Sitten sit mun Mimmi Broidi ja frendi tuli Suomessa sitten illaksi myös sinne green roomiin, missä ne istui mukaan se skaba-aikana. Sitten oli mun vuoro esiintyä, mä olin niinku eka esiintyjä. Kaikki oli treenattu hyvin, kaikki oli ihan ok. Ja pari viikkoa aikaisemmin mä näin unta, että itse jotain tapahtuu siellä, jotain pahaa. Sitten mun Mimmi sanoi mulle, että no, jotain höpö unia, että sua vaan jännittää. Mulla vaan, no ehkä joo. Sitten tuli se live alkoi. Mä olin eka esiintyjä. Damn. Tiedätkö, mun vatsa sekasi ja mun oksettiin. Mulla kävi kaikki ajatukset mielessä samaan aikaan ennen kun se live niin alkoi. Mulla jännitti niin paljon. Mä en tiedä miksi, mutta jotenkin kuumotti tosi paljon. Mut ihan sama. Sitten se show alkoi niin, että mun showssa mulla oli sohva, missä mä istun ekana. Vedän puoliveidessä ja nousee ylös, lähden räppäis, kävelen sinne lavan eteen. Tiedätkö, missä mulla on mikkiständis, räppäis sitä kertsiä. Niin puoli biisi oli mennyt. Mä nousen ylös siitä. Mä lähden kävelemään sitä mikkiständiä päin, niin mun tippuu toi monitorin lähetin. Niin, että mä en kuulu enää korvista musiikkia tai mitään. Yeah. Live show. Pahin mitä voi käydä. Mun uni kävi toteen. Ja sit mä katson tällä äkkiä taakse tälleen, mitä tapahtuu, tulisi joku jelppii mua tai jotain, ei mitään. Mä otin se lähettimen maasta, jo räppäsin mikki jotenkin, sain se lähettimen kiinni, laitoin taskuun, musa jatkuu. Mut tiedätkö, ihan blackoutti jo koko loppushow. Sitten mä rupesin miettimään, että miltä toi näytti TV:ssä, toi näytti niin huonolta, toi näytti niin pahalta. Että mä mokasin tän. Vaikka loppujen lopuksi mä en mokannut mitään, vaan ne, ketkä kiinnitti mulle sen monitorin tänne taakse, niin ne ei ole kiinnittänyt sitä hyvin. Ja siis mä mietin koko show aikana, unohdaks mä sanat, tälleen meni ihan pitsi blackouttiin, tiedätkö, tälleen. Ja kun vertaan niihin treeneihin, ne meni niin täydellisesti, tiedätkö. Mut joo, sitten meni sit siinä. Meni sen green roomiin, jengi oli vaan, ja veti hyvin, mä olin vaan, joo, en mä tiedä, että ihan sama meni, mitä meni ja tälleen. Niin, tavallaan pahin mahdollinen kävi, mitä voi käydä. Kun sulla on Euroviisu skaboissa, sulla on 1 biisi, 1 mahdollisuus, 1 live, that's it. Ei oo mitään, että vedetään uusiksi, se on sit siinä. Just näin. Ja toi ei mennyt nappiin. Ja tälleen, sit sen jälkeen se Euroviisu eestilauluryhmä on mulle, joo, jäbä hoiti niin hyvin tuon tilanteen, kukaan ei huomannut mitään. Mä olin vaan, joo, no kiva kuulla, että jos se meni noin. Ja kyllä seuraavan päivän Viron, niin kuin kaikki lehdekin kirjoitti, mitä ammattimaisesti mä hoidin sen tilanteen, että sit kukaan ei tavallaan ei tajunnut edes mitään tälleen. Toki en mä siis jatkoon päässyt. Tavallaan, en tiedä, oliko niinku ton syy tai ei, mutta kyllä toi niinku on jäänyt, että se kumittelee mua tonne takaraivoon niinku tosi paljon. Että Niin, on toi varmasti just hankala, että kun sulla on se 1 mahdollisuus ja sitten tavallaan siihen tulee tommonen. Kun kaikki meni hyvin ennen sitä. Niin. 8 treeniä, kaikki oli ok. Generaalitreenit samana päivänä, kaikki oli ok. Ja sitten just se tärkein live, just siinä kun se homma, niin kyllä se niinku rupesi ärsyttää tavallaan, että miten voi olla? Miksi se vaikka treeneissä käynyt kerran tolle, että mä olisin tajunnut laittaa sen vähän kovempaa kiinnittää se tyyppi, ketä kiinnitti sen mulle, että vähän kovempaa kiinnittää jotain, mutta silleen just livenä ja tälleen, että kyllä se niinku, joo. No mut toikin on toisaalta niinku, joo, ehkä niinku sanoit, että olisi voinut laittaa kovemmin kiinni tai jotain, mutta niin. Silti olisi voinut ehkä käydä huonot sekä. Niin, turha jossitella, että Niin. kaikista oppii tavallaan. Joo, ja siis hienoa, että tavallaan et lähtenyt siihen, että olisit antanut sitä paskaa sitten joka puolelle siitä. Ei ole niin kuin mun tyylistä ja loppujen lopuksi se, mitä tapahtuu livessä, kaikki on mahdollista. Että sä et voi ikinä tietää, mitä käy, niin mä tiedän, että mä tyydin mun kohtaloa siinä tilanteessa. Kyllä. Se oli ihan ok. Just näin. Mutta kuitenkin varmaan niinku ihan älyttömän upea kokemus ja miettii sitä mediamylläkkää, mikä on ollut niinku varsinkin Viron päässä, mutta Suomessakin uutisoitiin siitä ja näin, niin on se ollut varmaan aika huikea. Oli kyllä tavallaan mä mietin, kun mä menin indinä tavallaan niin pitkälle, että tavallaan koko Viron juttu lähti läpästä. Yhtäkkiä mulla oli tyyli menossa Euroviisuun edustaa Viroa, että se oli tavallaan hyvä läppä. Mutta tavallaan kyllä mä niinku teen niinku kaiken tosissani, että mä en mitään lähde vitsailemaan sinne tälleen. Kyllä se oli kiva kokemus. Ja oli kiva päästä kokea sen, mutta kyllä mulla takaraivassa on vielä se, että mulla on pakko joku päivä vielä päästä johonkin isoon liveen. Vetää ja voittaa mun pelko, koska mua tavallaan, mä haluan mennä sitä pelkoa kohti ja mulla jäi vähän traumat niinku tommosesta live-esiintymisestä ton takia. Ja sen takia mä haluan käydä joskus vielä vetää jonkun liven, niinku ison liven. On se siis UMK tai eestilaulu.
Mutta semmoinen, että mä haluan päästä kokea sen kerran vielä ja näyttää, että tälleen tämä homma vedetään. Just näin. Ja että mulla ei itselleni hyvä fiilis, että mä ainakin teen parhaani. Kyllä. Tiedätkö? Että ei ole mitään ulkopuolisia niinku, ketä voi syyttää sormella. Että jos joku ei mene nappiin ja mä itse mokaan, niin sit se on mun syy. Mutta tällä hetkellä mä voin osoittaa vähän muualle, mutta kuitenkin, tiedätkö, pitää käydä kerran vielä testaasi joskus. Niin, että tavallaan jää vähän kuitenkin semmoinen fiilis, että kun se kävi, niin joo, siinä olisi voinut tehdä ehkä asioita toisin. Niin. Ja tavallaan jää semmoinen, että että näin nyt kävi. Kyllä. Ja ehkä olisi voinut tapahtua asiat toisin, mutta Kyllä. noi on kyllä hankalia. Että siitä jää kuitenkin vähän semmoinen niinku kysymysmerkki sinne taustalla. Joo, kyllä se jää itse kummittelee vähän mua. Et kyllä tavallaan, mä ymmärrän, että mä olisin itse laittanut sen kiinni. Ja se olisi tippunut, mä olisin syyttänyt itteni, vaan niinku, damn, tää oli mun oma moka. Mut nyt kun tavallaan se ei niinku ollut musta kiinni enää. Mä haluan nyt käydä vielä kerran tekemään se joskus, tiedätkö, ja sit mä haluan vetää sen, sille mun ei itselleni hyvä olo. Ja sanon näin, että itselleni mä kävin voittaa mun pelon. Mä en enää pelkää vetää tommosia ja tälleen ja käydä niinku kokeessa kerran vielä läpi ja vetää se täydellisesti. Kyllä. Joo. No sit päästään varmaan seuraaviin isoihin projekteihin. Mä sanoisin, että seuraava on varmaan Suvesangar. Joo. Koska Joo. aika lähellä varmaan, koska se on aika, tai siis ei aika, vaan todella iso. Just katsoin, niin taas niin kuin hetki sitten jo haipattiin sitä, että puoli miltsiä meni katselukerroissa rikki. Ja ihan älyttömän kova kesäbiisi. Joo. Niin miten se projekti lähti liikkeelle? Koska nyt kun täytyy sanoa, että on sen verran nähnyt taustoja siellä, mitä siellä on tapahtunut, niin miten se lähti liikenteeseen? Mä olin virolaisten jossain bileissä Suomen kaivohuoneella. Joo. Ja sitten siellä oli Huint-niminen, kenen kanssa mä tein sen biisin. Mä tiesin sen ennestään, se oli aikoinaan lisännyt mut Facebookiin. Mä tiesin sen jäbän, mä tiesin, että siellä on isoja biisejä. Mut mä en tiedä, että se ei mua tavallaan... Mulla se oli vaan joku, tiedätkö, artisti vaan. Sitten me nähtiin siellä kaivohuoneella keikalla ja puhuttiin niitä näitä, tultiin ihan hyvin toimeen tälleen. Puhuttiin, että pitäisikö joskus tehdä, että joku yhteistyö tälleen. Kun sillä äijällähän on niinku ennestään biisejä, missä on monia miljoonia hittejä. Se on, niinku, se on Virossa tosi tunnettu nimi tälleen. Sitten se laittoi mulle 2023 alkukeväästä. Laittoi mulle biisin, että joo, että olisi tämmönen biitti, tämmönen kertsi. Että pitäisikö äijän niinku räppää tähän suomeksi. Sitten mulle vaan joo, voin mä räppää. Sitten mä päätin vaan, että mä räppään siihen suomeksi ja viroksi. Mä teen vähän niinku, koska mä teen kuitenkin viroakin musiikkia. Mä oon ottanut myös sitä viron juttua myös siinä mukana tälleen. Ja mä laitoin sille jäbälle sen niinku mun demoissa, oli vaan, että okei, tää on ihan täydellinen, tiedätkö, niinku, tää on hyvä. Että tällä mennään. Mulle vaan, joo, mennään vaan. Sitten ja sit siihen aikaan mun puoliso niinku oli vikolla raskaana. Ja oli vähän, tiedätkö, silleen, että mihin piti keskittyä, musaa tai mimmiä, tiedätkö, piti niinku, monta juttua samaan aikaan niinku. Oli niin monta rautaa tulessa, mitä sanotaan. Ja tälleen. Mutta joo, tehtiin se biisi. Sitten niin se Huint laittaa mulle viesti, että nyt on kiire tehdä äkkiä musavideo. Kun kesä loppuu tyyliin kohta. Mulle vaan, että joo. Meni viikko eteenpäin, mulla syntyi muksus. Mulla vaan silleen, mitä vitsi, että okei. Että mitä mä haluan tehdä sama virheet kuin viimeksi. Että muksu syntyy heti musajuttuun, vaan että se päällekkäin niinku, ettei kiinnosta lapsia näin, mutta sitten mä olin vaan sille äijälle, että joo, että voidaan tehdä, mutta sitten se oli vaan, että tuu Viroon. Mä sanoin, että en mä voi tulla Viroon, mä syntyisi lapsi. Että jos sä haluat tulla Suomeen, voit tulla Suomeen kuvaa musavideo, mutta mä en nyt lähde himasta mihinkään. Että mulla on nyt tää lapsi syntyy ja mä oon nyt himasta tavallaan keskityn tähän näin. Sitten sit se sanoikin, että hän kuvaa oma osuuden Virossa ja mä kuvaan Suomessa. Te olette kuvauksissa mukana. Sä otin niinku teihin koodiin ja tälleen me kuvattiin hyvät droneshotit Suomessa ja Aleksi, frendi, kuvasi noin räpit. Ja sit mä sanoin sille Huintille, että lähetä mulle noin sen niinku matskut. Ja se lähetti mulle X määrä matskui. Yleensä, että se on helppo tehdä musavideo, kun on enemmän matskua kuin mitä tarvii, mutta se oli kuvannut vaan omat osuudet, stop, oma osuus, stop, oma osuus, stop. Et se ei mitään ekstra matskua, mä olisin, että okei. Tästä tulee vaikea musavideo, että se tehdään tälleen, että mä saan sen näyttää hyvältä. Mutta kyllä mä sit sain, lopputulos oli niinku tosi hyvä. Mä laitoin silleen Huntille sen videon, se oli vaan, että okei, että mitä vitsit, että wow, että tää on hieno, tää on hyvä musavideo. Mä olin vaan, että joo, että tästä tuli tosi hienoa ja että se pannaan vaan ulos niinku äkkiä tää biisi. Sitten se laittoi se biisi niinku ulos sen YouTube-kanavaan, niin sit meni eka päivä 10 tonnia, seuraava päivä 20 tonnia. 10 tonnia tai tuli vaan katsojia.
Et ensin meni kuin pari kuukautta, niin oli tietysti jo joku 400 000 tai kuukaudessa joku 350 000 katsojaa. Kyllä. Et se meni niinku tosi lujaa. Virossa oli iso nimi, iso biisi ja tälleen näin. Ja sit se Huintti laittoi just niinku, että tehdään lisää musiikkia yhdessä. Mä olin vaan, että mä oon aina, I'm ready every day. Paat vaan viestejä ja biittejä mulle, niin meitsi vaan kirjoittaa ja tehdään musavedot, kaikki hoidetaan homma himaa. Tälleen näin. Mut nyt se on vähän jäänyt, mut just tossa keväällä puhuttiin, se oli tulossa Suomeen viikoksi tekee musaa munkaan, mut nyt se vähän jäi, mut eiköhän tässä syksyllä taas katsella sen kanssa mitä tehdään, mut meillä on nyt, tässä yhteinen keikka on tossa 50. piilopaikassa Vantaalla, niin me ollaan heitte keikkaa siellä sen Huintikaan, niin. Kova. Et sinne vaan jengi. Täytyy laittaa kalenteriin. Jos ei mitään muuta. Jaa. Miten sul tuli, koska mehän niin kun tavattiin sitä kautta ensimmäistä kertaa sen kyseisen musiikkivideon kuvauksessa. Miten sulla tuli se visio siitä, että sä haluat siihen drone-kuvaan ja ennen kaikkea se niinku visio siitä, että sä haluat, että siellä tapahtuu tiettyjä juttuja ja siellä on mönkiä ja kaikkea muuta tapahtuu taustalla. Niin mistä se tulee se visio, niinku, että musiikkivideosta tulee tietynlainen? No tohon videoon ehkä tulisi, mä mietin kun se on kesäbiisi, mä haluaisin mahdollisimman paljon merta, vihreätä ja maata. Tiedätkö, että siinä on mahdollisimman niinku paljon tavallaan myös juttu, mitä jengi tekee kesällä ja tavallaan mä haluan tehdä juttuja, mitä mä nyt voin tehdä kesällä ja mitä talvella ei voi tehdä musavideoissa. Että käyttää kaikki hyödyksi vaan, että just, et käytiin kuvan rannalla, hienoja, kartanoita, missä me kuvattiin, mönkiöitä tälleen. Että kyllä mä niinku, aina kun mä oon tehnyt videon, mä oon halunnut niinku vähintään 3 eri vaatetyyliä, 3 eri lokaatioa. Että se pysyy mahdollisimman monipuolisena, että eka verse nämä vaatteet, toi lokaatio, sitten toi vaatteet, toi lokaatio, että se pysyy tavallaan mielenkiintoisena se musavideo. Ja tälleen, mutta ne lokaatiot, kyllä mä niitä hetken mietin, mutta en mä tiedä, ehkä mä halusin vaan, että se on tosi kesäinen biisi ja niinku video. Et tavallaan, sitä se oli. Joo, että onhan nyt tommosia, tiedätkö, jengi noita pool party, missä on mimmeä tälleen, tiedätkö, ne oikein niin nähty tommoset musavideot, että ei ketään tavallaan enää kiinnosta tommonen. Ja tavallaan myös kun mä katson musavideoja, mitä simppelimpi, niin sitä enemmän ihminen on käyttänyt luovuut siihen, että se musavideo. Että jos simppeli oikeasti vaikuttaa hyvältä, niin se oikeasti se on hyvä. Joo, ja sitten se, että niinku ehkä tämmöisen normiaanpan on helpompi samaistua niihin kesäaktiviteetteihin, mitä kyllä siinä on. Koska täytyy sanoa, että naimisissa olevana miehenä, niin mun kesäaktiviteetit ei ole se, että on mimmejä ja fuuli jossain tyyliin. Että kyllä se on enemmän se mönkien ajaminen tai jossain meressä uiminen. Ja me ollaan myös sen ikäisiäkin, että ei enää tavallaan, että toikin on enemmänkin 2000-2010 lukua että pitää olla mimmeä, blingeä tälleen näin. Kyllähän nykynuorisoräppäreillä on myöskin niitä, että se autoi. Et Junnulla on nykyään hienoa autoa tälleen näin. Et se kuuluu kyllä asiaan, mutta sitten se, että jengi että se hinkkaa tai rintoa joku räppäri poskee tälleen, no että se aika mun mielestä mennyt juttu, se on tosi mauton nykyään. Joo, on se muuttunut paljon siitä. On. Että tavallaan, että jengi keskittyy enemmänkin niinku siihen sanomaan. Kun itse siihen, tiedätkö, niinku biisiä tai videoa tälleen näin, mut joo. Joo. Ja täytyy sanoa, kun taustalta näistä videon tekemistä, niin totta kai sulla oli maailmanluokan kuvaajat, eli Vilmas Photography, Vilma, ketä kuvaa nääkin podijaksot, ja sitten tietenkin Aleksille terveiset Kaimalle sinne. Terkkuja. Huikea ukko ja Suomen paras turkulainen myös. Just näin, helposti. Eli sitten se, että millainen lopputulos siitä tuli, kun oli vähän nähnyt, että millaisia lokaatioita, tietenkin näki siinä lennossa vähän, että millaisia videoita kuvattiin, ja sitten kun näki sen lopputuloksen, niin se oli kyllä ihan huikea. Joo, kyllä se on tavallaan hassu, mitä jengi myös sanoo, kun on katsomassa kuvauksia, niin ei tavallaan, te tiedätte mutta kun on vaikka semmoinen random tyyppi, ketä ei tee musavideoa, ja se näkee, kun sitä videoa kuvataan, se on vaan tulee varmaan ihan siisti. Mutta sitten kun sä lataat sille sen valmiin musavideon naama, että spadams kattoo sille, wow, että tämmönen tossa lokaatiosta, että miten sä pystyt tehdä, käytä sun visioa vaan, tiedätkö, ja se on, ja värimäärittely, että se tyyli, miten leikkaa videoita, se on niinku tosi tärkeä. Kyllä. Että tavallaan sä voit vaikka valkoisessa nurkassa kuvaa musavideon, mutta niinku riippuu, miten se
sitä kuvaa liikutetaan ja mitkä värit pistät siihen, niin kyllä se niin kuin kaikki vaikuttaa. Et sä voit saada helposti niin kuin Spotista oikeasti tosi siisti musavideo. Joo, ja tossakin varmaan se, että kun sulla on niinku koko ajan kuitenkin melkein kaikissa hommissa 2 kuvakulmaa käytettävissä. Joo. Tulee niinku tavallaan siitä maan tasolta, mutta sitten tulee samaan aikaan ilmastodronesta. Niin siis tommoista mä en ole ennenkin tehnyt. Mutta mä visioin, mä tiesin, että mä haluan tehdä niin, että kun kamera kuvaa ylhäältä ja se liikkuu alaspäin yhtäkkiä tuleekin sivusta, että se kuvaa ja sitten yhtäkkiä tulee sivusta ja sitten samaan aikaan niinku edestä. Ja niinku vaikea selittää, mutta itse kun on kuvaamassa musavideo, mä näen omassa päässä jo se, miten mä tuun editoimaan sen. Se on tavallaan, siksi on helppo kuva itse ohjannut videot, että met tohon, koska mä tiedän, miten mä tuun tekemään tämän homman. Just näin. No siinä se on varmaan jo, vaikka se on aika työllistävää varmasti, mutta toisaalta sulla koko ajan se visio pysyy siellä päässä. Joo. Miten kun tossakin joutuu tosi paljon multitaskää, jos ajatellaan ihan pelkästään sitä räppäämistä, niin sit kun sullakin oli, että sä räppäät, sä ajat samaan aikaan mönkiällä, sit sun pitää keskittyä siihen kameraan ja kaikki nää yhdistää, niin miten se tapahtuu? Missä se taikuus on? Tiedätkö, enemmänkin mun jännitti siinä tilanteessa, että ei tule poliiseihin. Kun mä ajoin mönkiä, mä vedin ilman kypärää, mä kelasin, että mä saat kun sakottaa jotain. Mistä toi tulee? Oot sä tosi vahva niin kuin kaikissa muissakin elämäjutuissa, kotiaskareissa ja kaikessa muussa, niin onko sulla semmoinen vahva multitaskäys, että sä pystyt tekemään monta asiaa? No joo, mutta kyllä yleensä mä kyllä tykkään fokus niin yhdessä jutussa, mutta kyllä se, en mä tiedä, mulla on semmoinen, tietysti puolella ADHD, 100 juttua samaan aikaan, että se päässä ja pitää mennä ja tehdä koko ajan, niin jotenkin ei se tavallaan kauhean vaikealta tunnu, että mä tiedän vaan tämä, noihin pitää keskittyä nyt, niin mä vedän fokuksen vaan siihen. Mutta kyllä se on varmaan pienestä lähtien, tiedätkö, että myös mä oon breikannut, skeitannut ja tiedätkö, kuvannut myös pienen skeittivideoita kavereiden kanssa. Että kyllähän, tiedätkö, jos miettii lapsuutta, niin kyllähän kaikki lähtee sieltä, että sieltä on oppinut tiettyjä juttuja niin kuin tähän päivään. Ja sit mitä enemmän on tehnyt, sitä enemmän on taas oppinut ja tajunnut niin kuin uusia asioita. Ja kyllähän mä oon videoitkin niin kuin tehnyt 15 vuotta, että kyllähän se niin kuin matkan varrella on tullut semmosia niinku mogia tälleen näin, mutta kun niissä mogissakin on oppinut, että se taas uusia juttuja ja tietää mitä tekee. Ja mä oon loppujen lopuksi tainnut sen, että on moni musavideo ollut niin, että mun niinku artikulaatio, mä niinku pidän vähän liikaa suutta kiinni, kun mä räppään. Sitten mä en saa niinku mitenkään sitä näyttää videossa hyvältä. Ja mä oon tainnut sen, että pitää vähän enemmän avaa suuta, että se näyttää oikeasti videossa niinku siltä, että mä räppäisin. Ja. Kun on välillä tullut semmosia lip-sync, teetkö mogia videoja, ja sit joutuu aina keksiä, että mitähän mä keksin nyt tähän, ja sitten tää näyttää hyvältä ja tälleen näitä tommosia juttuja. Mut varmaan siitä lapsuudesta, että tykännyt tommoista, että tehdä 100 juttua samaan aikaan ja pystyy tavallaan keskittyä myös monen juttuun samaan aikaan. Välillä se on hyvä juttu, välillä se on huono juttu, mutta musavideojutus ja tämmöisessä musajutussa on ihan hyvä juttu. Joo. Sitten mun täytyy nostaa vielä toinen musavideo kans esiin, minkä kuvauksissa oltu mukana ja nähnyt kans siinä sen tekemisen. Se oli mun mielestä niinku ihan älyttömän hauska. Ja ihan älyttömän hauskoja juttuja tapahtuu. Mistä me puhutaan nyt? Oh my god. Joo. Ihan siis, mistä se idea tuli? Että yhtäkkiä me ollaan kuntosalilla ja sä viskot siellä pizzaa ja tapahtuu kaiken näköisiä juttuja. Niin se oli toi, joo. Mä mietin Oh my god -biisi. Mulla oli joku toinen visio siihen, mä en kyllä muista mikä. Sitten mun frendi avasi samaan aikaan, niin kun oli just avannut ton salin. Ja mä mietin vaan, että pitäisikö niinku käyttää sitä salista hyväksi. Kun se on oikeasti tosi hieno, vähän pimeä semmonen sali. Tälleen näin. Sitten mietin vaan, että pitäisikö mun tehdä joku semmonen vähän koominen. Kun se biisi, millä mulla oli niin Eistin laulu, se oli semmonen vähän humoristinen video. Ja mä oon tajunnut, että nuo humoristiset videot niinku toimii tavallaan hyvin. Koska sit jos on vakava biisi, sit on vakava video, mutta jos on hauska biisi, niin kyllä se on hyvä tehdä tää huumoriläppää. Niin se mentiin vaan sinne, mä kysyin sen mun friendin Patulta, että voiko sinne saliin tulla kuvaa, ja se oli vaan, että totta kai, niin kuin, että käytiin silloin yöllä kuvaa, ja Niklas kuvasi musavideon, shout out Niklas, erittäin hyvää duunia. Ja Vilma hyvät background-kuvat, kiitos, tai behind the scene -kuvat. Niin kuvattiin sitä videoa sitten, se oli Kybä illasta johonkin aamu 6-7. Pitkä päivä. DM oli pitkä päivä. Mut niin, sekin videoidea, en mä tiedä, tuli vaan mieleen, että pitäisikö tehdä joku hauska, missä on vähän jotain pizzaa ja meitsi vähän mongailee salilla ja tekee jotain typeryksiä ja sit frendi vähän coachaa mua siinä ja sit lopuksi meitsi on saanut hirveät lihakset ja kävellään menee tälleen näin. Et kyllä se niinku, siinkin tuli hyvä hauska, mutta taas senkin video, kun mä katsoin jälkikäteen, niin miettii vaan, että olisi voinut
itekin heittäytyy vielä vähän enemmän, tiedätkö? Et kun on visio, mä menen tekemään noin ja tälleen, mutta sitten kyllä se jäi, mä annoin itsestäni silloinkin niin 70%, olisi voinut antaa vähän enemmän vielä. Ja toskin taas opin sen, että tiedätkö, anna vaan mennä, tiedätkö, kun ei voi nolottaa mikään. Tiedätkö, välillä itsekin tiedätkö, on semmoinen pidättäytyväinen, että en mä ehkä viitti tehdä tolleen, kehtaa tehdä tolleen, että sitten ihan sama, ei ketään kiinnosta, tiedätkö, teet vaan oma juttuja, että sä annat mennä vaan ja naura niin kuin itsellesi, että se itse ironia on myös hauskaa ja tälleen näin. Just näin. Joo, ja mun mielestä tossa on niinku hieno nosto nimenomaan siitä, että kun ajatellaan, että musiikkivideo kestää se joku 3-4 minuuttia yleensä, niin miettii, että paljon siihenkin on hinkattu matskua, että se 8-9 tuntia kuvattu. Joo. Niin Videokuvauksissa on myös se, että mua tavallaan harmittaa, että kun jää niin paljon hyvää matskua käyttämättä, ja ne pitää heittää roskiin, valittavasti niitä ei voi käyttää ikin mihinkään. Ja kyllä se on tavallaan yrittää niinku musavideo miettii hyvä storyline, että nämä matskut tulee tähän näin, sitten hyvät räppikohat, ja sitten tiedätkö, sulla on 3 minuuttia musavideo, ja sulla jää 6 tuntia matskua käyttämättä. Ja sitten on silleen, tulee niin paljon hyvää matskua, mutta no can do. Pitää vaan heittää pois. Että kyllä se tavallaan aina harmittaa, mutta kyllä siinä on hirveä duuni myös sitten etsiä sit 7-6 tunnista, tiedätkö, ne parhaat 3 minuuttia. Että kyllä siinä on niinku oikeasti, tiedätkö, pitää käyttää aikaa ja niinku visio, että tää nyt on ehkä paras, tää on paras kohta, kyllä se niinku aikaa menee. Jep. Mutta se on vähän niinku semmoinen, pitää vaan, että päästään vaan irti. Niin. Tää on tästä näin, tää on lapsi on valmis ja kaikki muut, goodbye, just matskut. Näin. Kyllä. Joo, no hei, siitä me päästään hyvin eteenpäin. Me ollaan aika pitkälti artistipuolta käyty läpi. Me voitaisiin mennä tuonne Kysy linkkarissa osion puolelle ja kerronkin tuosta tarinasta, minkä Intti-kaveri laittoi Instagramin DM, että Jyrisen kuulin ekan kerran Intin Vartiokapissa 2011 joku viikonloppuilta ja siellä taisi soida joku Yle X tai muu kanava. Silloin tuli nyt, se kyllä iski heti, siinä soundissa on vähän semmoista akerähinää, eli asutuskeskustaistelun mäiskettä. Oh, nice. Ja sieltä tuli myöskin kyseiseltä kaverilta sitten vielä, eli Ekiltä tuli kysymyksiä, muutama kappale. Mielenkiintoista olisi tietää, että mikä on ollut artistin urassa vaikeita ja minkä tekisit toisin. Ehkä mulla on se identiteetin löytäminen musiikissa. Se on tavallaan, että sitä mä niin kuin etin varmaan se 10 vuotta. Että tavallaan mä en tiennyt, mikä mä haluan olla, mihin suuntaan mä haluan mennä, mikä mun imago on, niin kuin aikaisemmin puhuttiin. Tekisin toisin sen, että mä en keskittyisi mitä muut tekee, vaan keskittyisin vaan omaan juttuun. Kyllä se on niinku se, näin vanhana konkarina voi sanoa, että kyllä se niinku on se tavallaan yksi moga, mitä mä tein siihen aikaan. Koska mä näin sivussa, kun muut räppärit teki vasta omaa juttua. Totta kai ne otti vaikutteet omilta räppifrendeiltä, ihan normaalia. Mutta kun tiiätkö, mä en edes pyörinyt missään räppipiireissä, en ole ikin pyörinyt, tiiätkö, niinku hengannut räppäreiden kanssa tälleen. Niin tavallaan mun meni aina se, että mun piti aina tavallaan etsiä jostain, tai kun mä näin jostain jonkun tyypin, että hei, toi on cool, ton vaatetyylit, jos on cool, mä olen vähän tommonen, ton biisi on hyvä. Niin tolle, että mä menin liikaa niinku sen mukana ja katsoin mitä muut tekee, että jos jotain voisi muuttaa, niin mä en enää ikinä katsoisi mitä muut tekee, vaan keskittyisin vaan siihen omaan juttuun ja luottaisin siihen, että tämä mun oma juttu toimii. Joo, kyllä. Erittäin hyvä vastaus tähän. Toinen kysymys samaiselta herrasmieheltä oli, että mikä on ollut se hetki, kun on unohtanut ihan kokonaan arjen ja vaan on nauttinut saavutuksista? 2012, kun mun levy tuli. Et kyllä niin kuin sinä vuonna kierrettiin paljon kuppiloita ja festareita. Ja kyllä niin kuin silloin tavalla ei ollut mitään muuta kuin musiikki, vaan levy tuli, hyvä fiilis. Hyviä linkkejä, uusiin tyyppeihin tutustuin Kalajyöllä keikalla, Summer Upissa keikalla, pikkuklubeilla keikalla, että se kun 50 keikkaa vuoteen. Pystyi vaan niin elämään musiikkia ja räppiä ja nauttia. Ja kyllä se, niin se tuntui hyvältä ja että sai vähän niin leivä pöytään mä toin musiikilla. Ja kyllä se oli tavallaan niin sitä aikaa, kun miettii, että kyllä tämä on niin se, mitä mä haluan tehdä ja millä mä haluan niin saada leivän pöytään. Vaikka se leivän pöytäänkin saaminen, se ei ole niin kaiken prioriteetti numero 1, mutta se on niin jos mä tykkään tehdä sitä, jos mä saan rahaa siitä, mitä mä tykkään tehdä, niin tää on se, se on niinku kaikkien plussaa se fyky. Mutta kyllä se 2012-2000 ehkä 14 oli se niinku
sitä hyvää aikaa, kun pystyi oikeasti elämään räppiä ja kierrelle keikkoja. Sai keikkoja, sai festarikeikkoja ja jengi tunnisti ja ei siis ihan sama mulle tunnistaako tai ei, mutta jengi tuli kehu biisejä niinku, ja että tää biisi on auttanut mua ja niinku tommosia juttuja, niin kyllä se niinku tuntui hyvältä tohon aikaan, joo. Yes. Et varmaan ne vuodet. Kyllä vain. No hei, sitten otetaan jakson viimeinen osuus, eli Turvakästin tulikoe. Tulikokeessa esitetään samat 5 kysymystä kaikille vieraille. Noniin, hit it. Lähdetään ensimmäisellä helpolla liikenteeseen. Mikä on suosikkikirjasi tai minkä kirjan luit viimeksi? Ja myös äänikirjat käy. Joo. Pakko myöntää, mä en ole ikinä lukenut yhtäkään kirjaa. No. En ole kuunnellut yhtäkään äänikirjaa. No. en oo Oon mä jotain kirjoja joskus aloittanut, mutta tiedätkö, kun mä aloitin joskus Cheekin kirjaa, mä olin 2 sivua, mä lopetin siihen, en tiedä miksi. Mutta mä oon semmonen, tiedätkö, että oikeesti mä oon käyttänyt kaikki mun ajan nuoresta lähtien. Mä oon katsonut YouTubesta tosi paljon oppimisvideoita. Ja esim. Musavideoon liittyviä, mä oon käyttänyt niinku videot, miten opetellaan tekee musavideoita, leikkaa, editoimaan, miksaa biisejä. Mä oon käyttänyt oikeesti tuhansia tunteja niinku YouTubeen. Ja tavallaan mä en ole noita juttuja tehnyt. Mutta mä oon sit niinku kattonut tosi paljon YouTubea ja niinku oppinut sieltä niinku juttuja. Ja. Vaikka kun tekee musiikkia, se olisi hyvä lukea kirjoja, että välillä laajentaa sanavarastoa. Ja mikä on sun suosikki video YouTubesta? Onko se joku semmoinen, minkä sä nostat sen muiden, mistä on tullut joku ihan älytön oivallus vaikka? Ei ole kyllä mitään spessua tai niinku mitään tiettyä, mutta... Tai joku tietty kanava joltain tekijältä, jos sieltä tulee paljon hyviä tipsejä vaikka musiikkivideo tekemiseltä. Kun on niin monta eri tekijää, niin monta eri kanavaa, mulla on vähän vaikea niinku sanoa mitään yhtä. Et niitä on tosi paljon. Mä etin kaikkia muita niinku eri tyyppejä. Mä haluan oppia eri tyylejä tavallaan. Ja sit siitä vähän niinku muokkaa oman niinku tommosen jutun musavideossa. Niinku se on onnistunutkin. Tälleen, mutta ei ole mitään tiettyä kanavaa, mutta joo. Yes. All right. No hei, otetaan sitten seuraava kysymys. Mitä haluaisit oppia seuraavaksi? Mitä mä haluan oppia seuraavaksi? Ole vielä parempi faija, mitä mä nyt oon. Vaikka mun itteni mielestä hyvä isä, niin tää on tämmönen matka, missä oppii paljon juttuja. Oon oppinut 3 vuoden aikana erittäin paljon itsestäni uusia juttuja, semmoisia hyviä puolia, ja mikä on elämässä tärkeää. Mutta kyllä varmaan elämästä, että se on olemaan niinku hyvä puoliso ja hyvä isä. Ja se on semmoinen, sieltä löytyy aina uusia juttuja, mitä voisi parantaa. Kyllä. Joo, tosi hyvä vastaus. Yes. Ja haluaisin oppia myös tekemään parempaa musiikkia. Yes. No hei, minkä vinkin antaisit 15-vuotiaalle Raunolle? Sanoisin vaan Raunolle, että Rauno, kuuntele. Nytten sinä keskityt omaan juttuun. Älä katso liikaa ympärille, mitä muut tekee. Fokus siihen, mitä sä teet, ja luota siihen, mitä sä teet. Ja paina täysin eteenpäin vaan, että kyllä se kaikki joskus palkitaan vielä joku päivä. Että älä keskity liikaa, mitä muut tekee, koska sit sä hukkaat itsesi. Yes. Hyvä vastaus. Jos saisit yhden asian opettaa omien unelmien saavuttamisesta meidän kuuntelijoille ja katselijoille, jonka he omaksuisivat ensimmäisen kerran jäljiltä, mitä opettaisit? Niin kuin musiikin teossa vai? Musiikin tekemisestä tai siitä, että mikä onkaan ikinä ihmisellä se oma intohimo, mitä tekeekään. Että jos on jotain tiettyä unelmia vaikka sillä saralla tai jossain muussakin. Niin. En mä tiedä, se mitä mä oon yleensä itse miettinyt, että aina jos mä aloitan jotain, mä haluan viedä se loppuun asti, että se täysillä. Ja. Että voin suoraan myöntää tähän sen, että yleensä mä oon semmoinen tyyppi, ketä aloittaa jotain, mä vien se loppuun asti. Mutta jotenkin tuntuu, että jossain vaiheessa tässä musiikin saralla on tullut se mutkia matkaan aika paljon. Että ei ole itse päässyt niinku tavallaan sinne maaliin, mitä on halunnut saavuttaa. Että kunhan pysyy tavallaan, jos sä aloitat jotain ja sulla on joku visio, niin oikeasti vie se loppuun asti. Ja että ihan sama, vaikka tulee mutkia matkaa, aina tulee mutkia matkaa. Että sä virheestä oppii, sä oot 2 kertaa fiksumpi sen jälkeen ja että keskity siihen, mitä sä teet ja niinku, älä luovuta. Että kyllä kaikki niinku, se lopuksi kova dunia aina palkitaan. Yes. Erinomainen vastaus. Kiitos. No hei, sitten, jos olisit yhden ominaispiirteen tai taidon, niin mikä se olisi? Ja myös supervoimat käy. Mikä mä... what? Paha kysymys. Mitähän mä haluaisin?
En mä tiedä. Joku ominaisuus. Olisiko se joku aikakone, millä sä pystyisit palaamaan takaisin siihen semifinaalivaiheeseen? Ja... No jos mä menisin ajasta taaksepäin, mä katsoisin lottonumerot ja ottaisin ne ja massit himaan, mutta en mä tiedä, että se olisi kiva lukea tavallaan ihmistä ajatuksia, mitä kun ihmiset miettii, mutta en mä tiedä, sekin menee liian diipiksi sitten, tiedätkö, jos rupeaa lukea, en mä halua tietää, mitä kun ihminen ajattelee, tiedätkö, tälleen, se menee ihan liikaa, mutta en mä tiedä, ehkä tommonen, en osaa vastaa. I don't know. Mä haluan oppia lentää. No, se on ihan hyvä. Mennään A-paikkaan B nopeammin. Kyllä, just tyyli, näin. En tiedä, joo. Joo, ja ei tarvitse käydä tankilla välillä. Joo, mutta kyllä tavallaan, jos nyt tuohon miettii, niin kyllä tavallaan, että tommonen, että olisi oikeasti että se vielä parempi tarinan kirjoittaja. Ja tämmönen, kirjoittaa storeja. Niin kuin kirjoittaja. Joo. Luova työ, jos olisi vielä vähän, vaikka se on hyvä mun nyt, niin aina voi olla parempi, mutta tämä on taito, mitä pystyy opetella sitten. Tähän ei tarvitse supervoimia. Kyllä. Yes. No hei, kiitos jälleen kerran, että oot katsonut ja kuunnellut jakson. Kiva, jos oot vielä tässä vaiheessa mukana. Muista tosiaan ottaa meidät seurantaan Spotifyssa, YouTubessa sekä sosiaalisessa mediassa. Turvakästin löytää @turvakäst ja mun henkilökohtainen tili on @korosealeksi ja Rane löytää @jyrise ja saa käydä sieltä ottamassa seurantaan. Yes. Ja ottakaa myös meidän huippukuvaaja ja videon editoija Vilma seuranta eli @vilmasphotography. Millaisia terveisiä, Rauno, sulla on Turvakästin kuuntelijoille? Terkku jengille vaan, että niin kuin äsken puhuttiin, tehkää omaa juttua, luottakaa siihen, mitä te teette. Mä luotan myös siihen, mitä mä teen. Muistakaa liikkuu, syödä hyvin ja pitää aina muistaa, että terveys on tärkein ja perhe on tärkeä ja pitäkää ystävät lähellä. Ja jos sä herät huomenna, niin oo onnellinen, koska sä etikin voit tietää, mitä tapahtuu ja pysy onnellisena ja terveenä ja tee sitä, mitä haluat tehdä, että myös itse voit hyvin. Yes. Paljon viisaita sanoja sieltä. Kiitos, että sain sut mukaan. Oli tosi iso kunnia saada sut mukaan tähän ja täytyy sanoa myös kuuntelijoille ja katselijoille, että on kiva tehdä välillä vähän sieltä turvagenerestä poikkeavia jaksoja myös, vaikka podin nimi onkin Turvakäst, niin käydään totta kai paljon myös muitakin mielenkiintoisia teemoja ja ennen kaikkea vieraita tässä lävitse, niin kiva myös tällainen jakso tehdä väliin. Kiitos, että olit mukana. Kiitos kutsusta. Kiva, että tulit. Yes. Ei muuta kuin seuraavaan jaksoon sitten taas. Ei muuta kuin moi moi. Let me set the record straight for a minute. Hate, I get it, say it with 'em. I don't give a I'm cool with it, player, peep the fans with 'em. Yeah, they gon' remember my, yeah.